Okei. Nyt lopultakin mä voin aloittaa, niin kun videoi näitä puheita, niin tuntuu, että semmonen kyborgi-fiilis. Teknologia on, että pelkästään kaukosäätimiä on tarpeeksi, mutta ennen kaikkea, kun ei luota mihinkään. Onneksi IT-alalla, niin tiedän, että teknologian ei kannata luottaa. Niin sen takia ääni nauhoittuu monesta eri paikasta ja video nauhoittuu kahdesta eri paikasta ja näin poispäin. Mut hei, kiva, että pääsette tänään. On ilo taas olla Takomolla. Ilo nähdä teitä kaikkia. Toivottavasti te olette ehtineet ottaa kahvia. Mä tässä vielä otan sitä pikkasen kofeiinia, niin kahvi löytyi tuosta. Siitä ei muuta kuin hakemaan sitten. Se lista kävi kiertää toivottavasti, niin laittakaa siihen nimen. Mutta mä ajattelin, kun viime kerralla oli, että jotkut sai materiaalia ja ehkä joku kirjoitti oman nimen väärin tai sähköpostin, niin mä ajattelin tehdä näin nyt, että valmiiksi laitta tuon matskun jo tuohon slaidina ja anta sille tarpeeksi yksinkertaisen nimen, niin te sitten muistatte tai voitte laittaa sitä ylös. Jees, okei, no kun tullut tässä viettyä muutama koulutus, niin mä ajattelin, että mä koko ajan lyhentäisin sitä minä osuutta. Okei, niin no mä sanoisin ehkä, että nörtti, nyt se on mahtava juttu, nyt nörtit on vallassa, niin Facebookien ja muiden ansiosta, mut aina on tykännyt tietotekniikasta ja mä muistan, kun nyt kävin Pietarissa tapaamassa minun yhteistyökumppania, niin hän osti verkkolevyaseman, niin me sit säädettiin sitä koko yön melkein, niin se oli parasta, mitä tuli tehtyä työmatkalla. Mä en ole ikinä nauranut niin pitkään ja niin paljon. Mä tykkään teknologiasta, mutta joskus teknologia ei tykkää minusta. Sille ei voi mitään. Okei, no mä oon yrittäjä. Minulla on Lumolink-niminen yritys ja Lumolink luo sähköisen markkinoinnin ratkaisuja erilaisia ja nyt sitten avataan myös toimisto Pietarissa, niin se on aina hieman haastava, sanotaanko näin, niin kun olen asunut Suomessa niin kauan, niin osaan tehdä bisnestä ainoastaan Suomessa, niin se Venäjä on tosi mielenkiintoinen ja hyvin haastava. Mutta kiva. Okei, no video bloggaaja, niin sanonko näin, niin mä aina uskon siihen, että jos jotakin on epämukava tehdä, niin sun täytyy tehdä se. Se ei toki päde kaikkiin asioihin, ei missä nimessä, mutta siis minun mielestä esiintyminen on semmoinen asia, mistä harva nautti, aidosti nautti, että herää aamulla ja mietti sitten, että okei, mikä voisi olla se firma, minne mä voisin mennä esiintymään tänään. Joku voi nasta kättä, jos on meillä poikkeuksia. Sitten myös hauska on se, että kun mietitään näitä pelkoja, niin mä muistan, että top 10, oliko se toinen tai kolmas tai neljäs sija oli just se, että ihmiset pelkävät esiintyä ja olla ison yleisön edessä. Ja mä en ole mikään poikkeus, niin mä muistan lukion aikana mä ensimmäistä kertaa pääsin esiintymään ihmisten edessä. Mä olin ulospäin suuntautunut, venäjä taustainen kaveri, mutta osasin suomen kieltä suhteellisen hyvin. Mulla oli suomalaisia ystäviä, mähän luulin, että hei, mä oon sosiaalinen jätkä, mä hyppän lavalle, kaikki rakastaa minua.
ja sitten uploadien kerää sit lähden pois. Ei se sujunut näin, koska sitten lavalla, kun mä astuin siihen lavaan ja edessä oli vanhempia, mua pyydettiin puhumaan tosiaan meidän Silta-projektista, joka on mahdollisuus opiskella yliopistossa yhtä aikaa kuin opiskelet lukiossa. Ja mä olin innoissa, mutta sitten kun mä astuin siihen ruokalan, tai mikä se liike se oli se paikka, ja siellä oli satoja vanhempia sitten ihmisiä, tai minua vanhempia ihmisiä. Ja siinä oli se spotlightti, tai jotenkin valo osui omalle kohdalle, niin ainoa mitä pystyi tekemään, niin seisoo näin ja katsoo johonkin mustan aukon. Ja mä en saanut suuni auki. Tämä jatkui vartin. Ja minua raahatti lavalta. Et siinä mielessä minun ensimmäinen kokemus esiintymisestä, harmi, että kukaan ei ole videoinut sitä. Mun mielestä se olisi, sitä pystyisi katsoa joka päivä ja sitten miettiä, okei, että kyllä pikkasen eteenpäin on menty. Mutta esiintyminen on hankala, vaikea, ja sitten kun kamera tietyllä tavalla osoittaa sinun päin, niin tulee semmoinen spotlight-efekti. Sä alat miettiä kaikkia asioita, onko mulla kaikki oikein, hiukset ihan vinossa, silmälasit ja näin poispäin, niin tulee semmoinen spotlight-efekti, mutta onneksi sitä muut eivät huomaa. Ne huomaavat, että sä oot itse varma. Mä oon aina ollut semmoinen hyvin energinen ja semmoinen hyppivä ja mä puhuin nopeasti, niin mä nyt yritän jatkuvasti hidastaa. Tuo kahvi aamulla ei auta yhtään. Niin se vaan stimuloi tuommoista fiilistä. Mutta mä ajattelen, että hei, kun se on epämukava olla kameran edessä jonkun verran, niin pakko perustaa videoblogi. Pakko tehdä huonoja videoita ja paljon. Niin mä oon joskus lukenut kirjan niin siitä, miten ihmiset oppivat, miten se prosessi menee ja näin poispäin. Ja siellä kirjassa oli tosiaan käyty läpi erilaisia tutkimuksia ja näin poispäin, missä oli testattu, miten ihmiset oppivat. Ja sanoiko näin, niin jos ajatellaan tätä videoimista, niin monet ajattelee, että me tehdään se video sitten, kun me tehdään se oikein ja näin poispäin. Sitten kun meillä on kuvausryhmä mahdollisesti tai otetaan ulkopuolinen taho, joka videoi vaikka meidän yritysvideota tai muuta. Mutta siinä tosiaan tutkimuksessa oli testattu kaksi eri ryhmää. Ja yhdelle ryhmälle sanottiin, että te teette laadulla ja teidän täytyy tehdä tätä asiaa, mitä te ette ole ikinä tehnyt laadukkaasti, mahdollisimman laadukkaasti. Ja sitten toinen ryhmä, niille sanottiin, että älkää välittäkö laadusta, tehkää mahdollisimman nopeasti. Ja niitä palkittiin sitten sen mukaan. Yksi laadun perusteella ja toinen sen perusteella, miten paljon näitä suorituksia ne toteuttavat. Ja tosiaan se toinen ryhmä, sitten kun se eksperimentti oli ohi, niin se toinen ryhmä voitti myös laadussa. Jossain vaiheessa, kun sä teet tarpeeksi kauan jotain tiettyä asiaa, ja vaikka sä teet sitä huonosti, niin jossain vaiheessa se laatu tulee itsestään. Niin mä ajattelin, että hei, mäpä alan tekemään sitten mahdollisimman paljon huonoja videoita. Niin jossain vaiheessa sitten ehkä alkaa syntyä niitä helmiä. Mutta siis ehkä toki karikoituna näin, mutta mä ajattelen, että jos mä teen videoblogia, niin se pakottaa minua tekemään paljon videoita suhteellisen tiheästi ja mä opin tekemään. Ja se on paljon parempi keino minun oppia, kun sitten lukea, panostaa, käydä kaikennäköisiä kursseja ja sitten tehdä se yksi video, joka tulee olemaan maailman hitti tai jotain muuta. Mä en kerta kaikkea siihen usko. Mutta hyvä, videoblokkaaja, niin tarpeeksi haastetta mukaan, niin mä bloggan sekä suomeksi että venäjäksi. Mä nyt yritän lisätä siihen sen enkun vielä, mutta sanotaanko näin, niin tämä haaste vielä edessä. Okei. No siis tästä koulutuksesta, niin tavoite on antaa tarpeeksi
info teille, että voitte luoda sen ensimmäisen videon. Et tässä ei puhuta mitään, ei puhuta mistä semmoisista asioista, jotka ovat teknisesti haastavia. Me emme ala käymään läpi jotain Adobe Premiere softa tai After Effectsia tai muuta, vaan ihan tommosia yksinkertaisia asioita yksinkertaisella tavalla. Ja toki kun mä aina vedän näitä luentoja ja muita ajatellen sitä nolla budjettia, niin koska mä ajattelin itseäni kohderyhmänä, niin mä yritän toki ottaa mukaan ainoastaan semmoisia esimerkkejä, jotka eivät vaadi rahallisia investointeja kovin paljon. Toki videokuvaaminen jonkunhan verran se pikkasen jotain vaatii. Mut nykyään jokaisessa läppärissä on joko Movie Makeri tai iMovie softa, jonka avulla minäkin teen näitä kaikkia videoita. Jees. Hyvä. Mut parhaiten mun mielestä tulee esiin ne videot ja niiden tärkeys ja näin poispäin esimerkin kautta. Niin mä voisin kertoa lyhyesti, miten videota minä hyödynnän omassa yrityksessä. No, mä teen ohjevideoita, niin tossa se. Ei toimi ehkä sen wifin takia. Katsotaanpas. Onko meillä wifi? Okei, no joo. Se vaan latas tuossa. Mut mä teen tommosia ohjevideoita, niin mullahan on aivan mahtava nähdä teitä tänään. Oikeesti tosi kiva. Ja mä en tiedä miksi, mutta naisia on yleensä enemmän kuin miehiä. Niin ehkä miehen tieto jo kaiken. No, hyvä. Niin pointtina siinä on se, että mä yritän tavoittaa myös minun kohderyhmä sillä tavalla, että mä teen niitä videoita sitten. Nyt mulla on mahdollisuus tavoittaa näinkin paljon ihmisiä kerralla, mutta sitten videoiden avulla mä voisin tehdä näitä luentoja ja ohjevideoita ja tavoittaa paljon enemmän ihmisiä. Joten mä yritän tehdä sitten näitä videoita sen mukaan kun tulee joku mielenkiintoinen aihe. Toki tämä liittyy minun yritystoimintaan, niin mä teen videoita sähköisestä markkinoinnista. Ja tuossa videossa esimerkiksi mä käyn läpi MailChimpia. Ja jos mä jotakin kerron näistä videoista, niin mä vihaan joka ikistä videota, mitä mä teen. Mut mä veikkaan, että se on hyvin yleinen piirre. Ja ehkä mä oon myös suomalaistanut sen verran, että että siinä on ehkä jonkinlaista vaikutusta, mut mä oon hyvin itsekriittinen. Joku liikke näyttää jäykkältä ja puhe ehkä sujuu, ja sit kun äidinkieli ei ole suomi, niin sit huomaa näitä pikkuvirheitä ja näin poispäin. Mut mun asenne on aina näin. Ihan sama. Et parempi on tehdä video, jos on virheitä, mut julkaista sitä, kun sitten puhua, että mä teen joskus videon ja se on mahtava ja takana on kunnon kalustoa ja videoeditointi ja näin poispäin, mutta se ei toteudu ikinä. Ja sitten ehkä paras on, kun mä nauhoitan näitä luentoja myös, niin mä muistan, mulla oli yksi luento, jossa olin hieman jäykkää ja sitten en tykännyt sitä luennosta itse. Niin mä sitä ajattelin, että no laitanko mä sen nettiin. Mä pohdin sitä, jaksanko minä ja näin poispäin, mutta mä laitoin sen nettiin ja luulin, että maailma loppui sitten saman tien. Palautte tuli sitten, mä jäin ne videot LinkedInissä, niin palautte oli, että hei, oli mielenkiintoinen luento, niin mä mietin, että voi vitsi. Kun heillä kelpaa näinkin huonoa, niin kyllä mä näitä lisää saa aikaiseksi. Mut pointtina siinä on se, että ne ihmiset, jotka katsovat sitä videota, niin ne on sun puolella. Ne haluavat, että se video on hauska ja näin poispäin. Ja kukaan ei huomaa, missä sun kädet on ja oot sä näin, vaan miten sä oot. Ja teet sä
virheitä ja näin poispäin. Yrität olla vaan oma itsesi. Sitten mä myös teen jostain syystä ne video YouTube-jutut, niin presenter displayissä toimii vähän oudosti. Joo, jostain syystä pitää tehdä noin. Mut siis nykyään kun mä teen jotain, esimerkiksi mulla on joku mielenkiintoinen kurssi tai näin, niin jos mä haluan markkinoida sitä kurssia, niin mä teen videon, lyhyt video. Esimerkiksi, kun mulla on liian paljon vapaa-aikaa ja ei ole tarpeeksi kiirettä, niin mä ajattelin, että hei, mä voisin ruveta osa-aika opettajaksi muuten vaan. Niin lukiossa, Kastelen lukiossa. Niin ja sitten se meni lukkariin ja sitten oppilaat pystyvät valitsemaan sen kurssin, mihin ne haluaa osallistua ja näin poispäin. Niin sitten opo sanoi, että joo, että on vajetta, tarvittaisiin lisää ilmoittautujia. Niin mä ajattelin, että hei, mäpä teen videon. Niin mä tein videon sitten, että hei, tulka kurssille ja näin poispäin. Niin sitten se kurssi meni täyten. Niin varsinkin nuorempa porukkaa, niin ne tykkäävät videosta. Ja jos video on lyhyt, se uppoo paljon paremmin kuin sitten mä yrittäisin A4:n verran kirjoittaa, miksi kannattaa tulla kurssille. Samalla tavalla kun mä tuossa esimerkkinä vähän veilan pätki, mutta esimerkkinä tuossa on WordPress-kurssi, jota mä olin järjestänyt, niin mä ajattelin sen sijaan, että mä yrittäisin kaikki paketoida tekstiksi, mä mieluummin tekisin sillä lailla, että mä teen lyhyen videon. Silloin näkee myös, minkälainen opettaja, onko hän semmonen, että se pistää nukkumaan, tai ei opettaja, mutta siis luennoija, vai onko se energinen, mielenkiintoinen, saa jonkinlaista kuvaa siitä, minkälaista se tulee olemaan. Minusta se on hyvä. Ja tuossa esimerkissä niin webkamera vaan käteen ja se on siinä, ei sen kummempaa. Sitten, no onneksi tämä jotenkin, tää oli kuva. Sitten kun Lumalink toteuttaa erilaisia nettiratkaisuja, siis ihan nettisivuja ja portaaleja ja näin poispäin, niin toki pitää kouluttaa sitä asiakasta käyttämään niitä nettisivuja. Okei, se onnistuu. Ja oli asiakas missä tahansa päin maailmaa, niin Skype toimii, Google Hangout toimii ja näin poispäin. Mutta säästäkseen aika voi tehdä videon, jossa lyhyesti käy läpi, miten se joku tietty ohjelma tai järjestelmä toimii. Ja sitten toimitat sen asiakkaalle YouTuben kautta piilolinkkinä. Siis käytännössä silloin asiakas näkee sen videon ainoastaan sillä linkillä, mutta YouTubessa sitä videota ei voi löytää muuten vaan. Ainoastaan jos on linkki tiedossa. Erittäin hyvä, toimiva, koska silloin asiakas voi katsoa sitä videota oma tahti, laittaa pausia silloin kun hän haluaa ja se vähentää sitten sähköpostien määrä, missä sitten mahdollisesti uusi henkilö, joka tuli ylläpitämään sitä nettisivua, kysyy, että no miten tämä järjestelmä toimii ja näin poispäin. Toivottavasti te kysytte jotain, koska tähän asti on ollut melko hiljaista. Joo, kerro. Se piilolinkki, miten se tehdään? Joo, kun sä ladat videon YouTubeen, ensimmäinen juttu, mitä sä näet, on dialogi, siis käytännössä lomake, missä syötetään nimi ja kuvausteksti, niin siellä on myös sen videon privacy. Sieltä drop-down-boksista valitset unlisted. Unlisted tarkoittaa sitä, että ainoastaan sillä linkillä sen videon näkee. Hyvä. Jees. Sitten webinaareja, niin kuinka moni teistä on osallistunut webinaariin? Wow. Kuinka moni on järjestänyt webinaarin? Skypein kautta, mutta ei kyllä pyörinyt toi video. Joo. Okei, no webinaarit mun mielestä on aika mielenkiintoinen tapa tosiaan tavoittaa ihmisiä. Ja webinaarin hyviä puolia on yleensä, että se voi järjestää sillä tavalla, että siinä ei näy osallistujien määrä, niin sitten jos sielläkin on muutama, niin jos vaikka on aloittamassa vasta, niin sitä ei tule sitten sen kummempaa itselleen. Mutta siis pointtina, webinaari on käytännössä
luento esim, tai joku koulutus ja näin poispäin, joka tapahtuu verkon yli. Mä oon testannut erilaisia ratkaisuja ja mä oon ehkä päätynyt siihen, että tuo Google Hangout on paras. Ainakin kun sitä viimeksi ollaan kokeiltu, niin se on ollut erittäin hyvä. Se on ilmainen, ainoastaan vaatii, että sinulla on Google-tunnus, mutta mä veikkaan, että teillä jokaisella on Google-tunnuksia nykyään, ehkä useampi. Joo. Mutta se toimii sillä lailla, että tuossa on linkki toki ohjeeseen, missä näkee lisää infoa. Mutta Google Plusassa on Hangoutti. Sä voit käynnistää Hangoutin Google Plusassa. Ja kun sä kyselee kaikkea, että ketä kutsutaan, niin järjestät julkisen Google Hangoutin. Ja kun sä järjestät julkisen Google Hangoutin, niin sitten kuka tahansa pystyy siihen liittyä, katsoa ja näin poispäin. Ja sitten mikä on parasta, toki jos ajatellaan sitä hyötyä, mitä sä saat, niin se luo myös videon YouTubein sitten. Ja sä voit hyödyntää sitä ihan normaalisti, miten sä itse haluat. Että siitä jää sitten semmoinen video, niin ei tarvi nauhoittaa itse. Joo, kerro. Minusta Google on jotenkin kauhean sekaava. Siinä on se Google Plus ja nämä kaikki. Joo. Mä en ole oikein hahmottanut sitä, että mitä niin kuin täytyy olla, että sä voit niin kuin tehdä tuollaisen webin. Pitääkö sulla se Google Plus? Joo, sulla pitää olla Google Plus-tili. Joo. Kyllä, mutta Google Plus-tilinhän voi, Google Hangoutin voi järjestää myös yrityksen nimen niin sanotusti. Jos sinulla on yrityksen Google Plus-profiili, niin se Google Plus-profiili voi järjestää sen Google Hangoutin. Ja nyt kun mä sanoin sen äänen, niin mä ymmärtän sun pointin, että se on aika sekava. Joo, kyllä. Se on musta äärimmäisen sekava. Ja sit mä mietin, että pitääkö niillä paitsi niinku järjestäjälle sekava. Okei, mutta jos mä saisinkin sen nyt sitten kahlattua läpi ja mulla olisi se webinaari. Kyllä. Se porukka, ketä mä haluan kutsua, niin todennäköisesti niillä ei ole sitä. Mutta siinä on tosi positiivinen juttu, niin ne voivat seurata sitä täysin YouTuben kautta. Okei, eli niin. Sä saat tietyn linkin YouTuben, ja kun sä meet siihen, niin siellä lukee live. Okay. Niin se on striimausta. Niin silloin kun ne menevät siihen, niin ne näkevät sitten sen webinaarin äänen ja videon. Ja se on jäljessä muutama sekunti. Koska siinähän se ensin toimitetaan YouTube-servereihin ja sitten siitä sitten jaetaan kaikille katsojille. Jees, mutta hyvä, hyviä kysymyksiä. Mutta joo, sekavaa vähän. Aina saa. Kerro. Pystyykö ne osallistujat sitten kommentoimaan vai onko ne vaan passiivisena yleisönä siinä? Jos teet jonkun oman alisivun ja siihen upotat sen videoon, niin sä voit laittaa siihen oman kommentin joku järjestelmä tai Twitter-hashtag tai joku tommonen. Mutta se onnistuu myös sillä lailla, että ne voivat kommentoida siihen YouTubeen suoraan. Mutta jos mä muistan, voi olla väärässä, mutta niitä muutoksia tuli jatkuvasti, niin Google-kommentointi vaatii sitä Google Plus-tiliä nykyään. Niin ehkä helpoin, jos miettii, niin voi olla, että sä upotat sen YouTube-videon oman blogin ja siinä blogissa on joku kommenttijärjestelmä vaikka, niin se voi olla hyvin yksinkertainen ja helpoin. Se on ollut semmoisessa maailmanlaajuisessa webinaarissa, jossa pystyy koko ajan kommentoimaan samalla tavalla. Musta tuntuu, että ne jäi sitten ne kommentit siihen YouTube-videoonkin, mutta se koko ajan se chatti niin kulki siinä. Joo, sitten tämä webinaari kommentoi niitä kommentteja, mitä siinä oli. Joo. Siinä on monenlaisia tapoja toteuttaa, niin on Hangoutin lisäksi on olemassa Adobe softia ja kaiken näköistä, jossa on voi esimerkiksi antaa mahdollisuuden käyttää mikrofonia sille osallistujalle ja mahdollisuus soittaa puhelimella ja näin poispäin. Mutta jos mä muistan Google Hangoutissa ainakin, niin oletuksena se ei nauhoittaa niitä kommentteja tai miten. En ole varma, en usko. Ne oli vaan siinä sen aikana. Niin, muistaakseni. Niin. Mutta se voi olla toki, jos se näkyy ruudussa, jos ne asemoissa jotenkin, niin silloin se voi tallentua myös mukana. Joo. Kyllä. Mutta mä voin kertoa, mun mielestä on kiva kertoa omista mokista. Niin ensimmäisen kerran, kun minä pidin webinaarin, niin ensimmäistä kertaa kaikki on vähän
haasteellista, niin siellä Google Hangoutissa niin mä valitsin väärän ikkunan, mä valitsin sen osallistujen ikkunan, niin, niin silloin mä nauhoitin webinaarin ja striimasin käytännössä sen webkamera, se, joka kuvaa sitä yleisöä. Niin sitten sitä videosta tuli aika kelvoton, koska siinä oli mun ääni ja sitten oli yleisö sitten kuvattuna. Mutta hyvä oli se, että jälkikäteen mä pystyn katsomaan, että kuinka moni nukahti ja missä vaiheessa. Mä pystyn näin parantamaan omia koulutuksien laatua ja tuomaan entistä paremmin esiin tietoin ajan välein vissiin niitä taukoja. Tauosta, kun nyt ollaan puhumassa, niin pidetään se noin puolen tunnin päästä, niin tuommoinen hyvin lyhyt tauko, niin pääsette sitten huilaa ja soitte, jos tarvii. Okei, mutta webinaarit, mun mielestä se on aika mielenkiintoinen, hauska ja sitä aika teistä melkein kaikki on osallistunut webinaariin, niin tarkoittaa, että onhan sille vissi kysyntää, jos kerran tekin olette osallistunut webinaariin. Ja sen pystyttäminen nykyään ainakin Google Hangoutsin avulla, kun sen käy läpi sen prosessin kerran, niin se on erittäin helppoa. 3-10 minuuttia, kun siihen vain syöttää tietoja, että milloin se on ja näin. Hyvä. Sitten luentojen nauhoittaminen, niin joo, tossa minä, kyllä, jes, mutta niin on kiva nauhoittaa luentoja, koska taas se on tietynlaista online-assettia. Mähän puhuin pari koulutusta taakseni siitä, että sisältö on nykyään sen nettivaluutta niin sanotusti. Hakukoneet tykkäävät sisällöstä, ihmiset haluavat sisältöä. Markkinointia, jos ajatellaan, niin se on paljon helpompi, jos sulla on oikeasti toimiva, mielenkiintoinen, hyödyllinen muille sisältöä. Niin kun sä pidät luennon tai pidät esityksen, niin nauhoittamalla sitä se voi hyödyntää sinua vielä vuosia sen esityksen tai luennon jälkeen. Miksi sä et tekisi sitä? Niin mä nauhoitan omia luentoja, oli ne hyviä tai huonoja tai siltä väliltä. Niin tossa on esimerkiksi, mä oon ollut vetämässä luentoa tossa Oulun yliopistossa ja nyt kun mä lähden tonne Helsinkiin taas pitämään luennon, niin mä taas nauhoitan sen, koska se on sama aihe, mutta nyt eri kielellä. Onko siinä ajattelut jotain pituus, niin kuin kestorajoituksia niin kuin YouTubeen? Ei. Jos siinä, erittäin hyviä kysymyksiä. YouTubessa, jos sä oot rekisteröinyt, sulla on Google-accountti ja sä oot rekisteröinyt, niin tulee rajoitus, mä en muista mitä se on, oliko se, sitä on kauan sitten, kun mä tavallaan tein verifoinnin, niin onko se? Mutta siis on se alle tunnin muistakseni. Mutta jos sä vahvistat sun accountin, käytännössä se lähettää tekstarin sun puhelimeen, koodi, syötät sen koodin, niin se tietää, että sä et ole mikään botti tai muuta. Niin silloin, en mä muista, että siinä olisi joku rajoitus, olisiko se jotain 100 tuntia tai jotain tollaista. Niin viimeksi mä oon uploadannut YouTuben WordPress-koulutus ja se oli aika tuhtea paketti. Se oli pisin video, mitä mä oon ikinä uploadannut YouTubeen. Se oli muistaakseni 6 gigaa tai jotain. Se oli 3 tuntia. Kyllä se mukavasti siihen upposi. En usko, että sitä kukaan katoa, mutta se on asia erikseen sitten. Mutta tosiaan 3 tuntia, niin se meni ihan mukavasti. Mutta jos luentoja ajatellaan, niin tärkeinhän on ääni. Joten jos kamera on takana, niin kuin se nyt on, tai siis kaukana, miten se nytkin on, niin voi olla, että se ääni ei kuulu. Niin voi olla joku langaton mikki tai sitten backup-järjestelmä, jolla sitten nauhoitetaan sitä ääntä, niin koska jos sulla on pelkästään ääni nauhoitettuna, mutta jotain tapahtuisi sille kuvalle, niin sä voit saada jotain aikaiseksi. Mutta jos se on toisin päin, niin sitten mennään tuommoiselle huonolle dubbauksen puolelle, jossa vähän niin kuin dubataan oma videota, niin se ei oikein, no huumorin mielessä voi olla aika mielenkiintoinen, miksei.
saksaksi vielä. Ich bin startup. Mut siis pointtina on, että siis on erittäin tärkeä se ääni ja mieluummin, että se nauhoitetaan vielä siten, että siinä on vähintään kaksi laitetta, joka nauhoittaa. Ja helpoin tapa on ostaa joku sanelin esim. Nehän nykyään maksaa aika vähän. Jos te käytte verkkokauppa.comista katsoa, niin ne sanelimet ne on erittäin edullisia nykyään. Ja sitten niissä on batteri ja ne pystyy nauhoittamaan ihan tunteja. Sen voi asettaa johonkin vieren tai voi laittaa johonkin taskun taakse tai muuta. Mutta luentojen nauhoittaminen, niin tuossa linkki siihen luentoon, niin siellähän kovasti minä käsillä jotain esitän. Mutta pointtina, että sitä mä käytän. Mutta sitten nyt, miksi video? Niin no YouTube on aika iso. Siinä on miljardi uniikkia kävijä päivässä. Niin kuinka moni teistä katsoi YouTubea joka päivä? Oho. No mitä te illalla teette? Okei. No siis YouTubea... Siinä on semmoinen elämä, tiedätkö? Aa, joo. Muotia. Joo. Kyllä. Mutta ne muotijutut, ne menee ohi sitten ja tulee uudet. Niin joo. Mutta siis ihmiset katsovat YouTubea todella paljon ja jos ajatellaan ihan bisnesmaailmaa, niin sitä hyödynnetään kyllä tosi paljon. Jotkut tekevät esimerkiksi CV:itä YouTubein, jotkut tekevät ohjevideoita, luentoja ja näin poispäin. Ja toki unohtamatta niitä kissavideoita. Nehän on se perusta, jolla YouTube on rakennettu. Sen jälkeen tuli korgit ja lapset ja koirat ja näin poispäin, mutta ne kissat, niin mä ajattelin, että joskus olisi tosi kiva, jos mä ottaisin kissan siihen luentoon mukaan, niin saisiko se lisää? Mä voin laittaa sulle sellaista sosiaalista kissaa. No niin, mehän voimme... Juttelee koko ajan, se voi kommentoida sinne. Kyllä, kyllä korjata sitten, kun mä teen virheitä minun esityksessä. Kyllä, että ei ollut tilasto oikein. Mutta pointtina siinä on se, että... Et YouTubessahan on paljon toki sitä hauskaa ja ne on toki tosi suosittuja videoita, kaikki pilavideoita ja näin poispäin, mutta siellä on paljon business-videoita, erittäin paljon. Sitten ehkä tää on minulle. Mä tykkään hakukoneista tosi paljon. Mun mielestä jos ajatellaan sähköistä markkinointia, jos sulla on todella hyvä hakukone näkyvyys, niin voi olla, että sun ei tarvii sen enempää tehdä sähköistä markkinointia. Koska siis jos kuvitellaan vaikka, että minulla on parturikampamo Oulussa, niin jos mä oon ykkönen, kun etsitän parturikampamo Oulu, niin voi olla, että mulla sitä kautta tulee tarpeeksi bisnestä. Mut pointtina on, että hakukone on erittäin tärkeä. Kuinka moni teistä on nähnyt videotuloksia hakukoneessa? Kun googlettaa jotain, niin tulee videot. Joo. Kaikki, hyvä. Niin Googlehan osti YouTuben. Sitten on integroinut ne tulokset sitten siihen Google-hakuun. Ja nyt kun sä etsit jotain, ja jos Google on sitä mieltä, että tähän hakuun löytyy todella hyvä video, joka täsmää sun hakua, niin silloin se näyttää sen videon. Niin tässä esimerkiksi etsittiin Googlesta sähköpostimarkkinointi jotain, internetmarkkinointi jotain avainsana yhdistelmällä, niin tuli sitten ne minun videot näkyviin sitten. Niin jos ajatellaan hakukoneoptimointia, tää on oma aihe ja sanotko näin kompleksi. Mutta jos kiteytetään se sillä lailla, että jos sä yrittäisit saada ensimmäisen sijan haulla vaikka parturikampamo Oulu, jos sä olisit uusi yritys Oulun alueella ja haluaisit saada näkyvyyttä sillä hakutermillä, koska se on sinulle tärkeää ja haluaisit saada asiakkaita,
niin todennäköisesti sulla on suhteellisen vaikea kilpailla niitä olemassa olevia nettisaitteja vastaan, koska ne ovat vanhempia, niillä on mahdollisesti enemmän sisältöä, niillä on enemmän linkkejä heidän saitteja ja näin poispäin. Mutta jos sä luot YouTube-videon, jossa on edullinen ja asiakas blablabla, joku palvelun keskittynyt, parturi kampamo avattu Oulussa tai jotain tommosta, ja siellä on lyhyt videoesittely siitä, minkälainen teidän butiikki on, minkälaiset ihmiset on siellä töissä, ehkä vähän maininta sitä hintapuolelta ja näin, niin se voi olla erittäin hyvä. Ja se voi päästä siinä hakutuloksissa suhteellisen korkealle, ehkä jopa hyvinkin korkealle. Niin sillä videolla voi myös saada kilpailuetua hakukoneessa ja yrittää myös ohittaa kilpailijoita sillä videolla. Jees, mun mielestä tosi hyvä. Esimerkiksi jos sä oot, suunnittelet vaikka häitä tai muuta, niin luomalla videota, jossa on koosta erilaisista happeningeistä ja sun palveluista ja näin, se on hauska, mielenkiintoinen, varustettu kivalla musalla, heitetty YouTuben oikeat otsikot siihen ja kuvaustekstit, niin sillä voi saada yllättävänkin paljon näkyvyyttä hyvinkin kilpailutulla hakutermillä, kuten esimerkiksi pääsuunnittelu tai mikä lie. Okei, no sitten kilpailuetu. No se suurin kilpailuetu on, teidän kilpailijat eivät uskalla. Kiteytettynä näin. Että siis jos ajatellaan, siis toki on mahdollista, että teidän kilpailijat tekevät myös jotain videoita ja näin poispäin. Mutta miettikää, teillä todennäköisesti on kilpailijoita ja nykyään on hyvin vähän aloja, missä ei ole kilpailijoita. Niin ja se on hyvä asia. Tarkoittaa, että joku ostaa myös näitä palveluita. Niin jos ajattelette teidän kilpailijoita, niin hyödyntävätkö ne YouTubea mitenkä? Onko heillä YouTube-mainontaa, YouTube-videoita ja näin poispäin? Todennäköisesti ei. Ja syy on ehkä osittain suomalainen mentaliteetti. Siis ei niinku millään pahalla, siis, mutta mun mielestä Suomessa varsinkin niin se video jotenkin. Mä muistan yhdelle asiakkaalle, mä sanoin, että hei, mitä jos tehdään jotain vähän toisella tavalla? Kun jokaisella nettisaitilla on henkilöstöesittely, niin siellä on yleensä se kravattikuvaa ja näin poispäin, niin tehdään se videoiden kautta. Että teidän tavallaan ne avainhenkilöt, kun ne käy kentällä, ne käy tapaamassa asiakkaita ympäri maailmaa ja näin poispäin, ne on tosi kovan luokkan ammattilaisia. Mitä jos esitellään ne niitä yhden, kahden minuutin videolla? Et sitten ihmiset voivat myös katsoa, kenen kanssa ne tulevat tekemään bisnestä ja näin poispäin. Niin se vastaus oli, että ei. Me ei mihinkään kamera eteen mennä. Messä. Jotenkin näin. Mutta ei se mitään. Siis se on ihan ok ja hyvä näin. Sehän olisi inhottavaa, jos kaikki hyödyntäisi YouTubea. Miettikää, minunkin pitäisi nostaa sitten minun tasoa. Mä en ole vielä valmis siihen. Mutta pointtina se, että se on hyvä juttu. Se on hyvä juttu. Tarkoittaa, että todennäköisesti teidän alalla on todella vähän videoita. Ja jos te teette niitä, niin tarvitaan vähemmän ponnistuksia saadakseen näkyvyyttä. Eikö siihen? Hyvä. No sitten ehkä niin ihmiset käsittelevät informaatiota paremmin videon avulla. Esimerkiksi hyvä esimerkki, niin jos ajattelen vaikka niin perinteistä alaa kuin sijoitus, siis sijoittaminen, niin mä en tiedä, jos teistä joku harrastaa sijoittamista, niin todennäköisesti tavalla tai toisella varmasti, mutta on erilaisia katsauksia, joita julkaistaan ne sijoitusyhtiöt tai pankit tai mikä liekin. Ne julkaisevat niitä katsauksia joka kolmas kuukausi tai miten se menikin, niin se on niin kuiva kama, että mä nukahdan, kun mä näen sen linkin jo. Niin, mut kun on esimerkkejä yrityksistä, jotka tekevät sen videona. Se video on semmonen teaseri niin sanotusti, jossa on ne parhaat palat.
ne tärkeimmät asiat siitä katsauksesta. Ja sitten se nukutusaine on sitten siellä upotettu siihen kuvaustekstin linkkinä, että hei, tästä pääset lukemaan sitten koko katsauksen sitten itse. Niin mun mielestä se toimii erittäin hyvin. Se on kiva nähdä myös se henkilö, joka hoitaa sitä rahastoa mahdollisesti, ja hän sulle minuutissa kahdessa kertoo, että hei, että näitä asioita kannattaisi pitää mielessä. Joo. Hyvä. No sitten ehkä tää mun lemppari, niin ei sulla ole mitään tekosyytä olla tekemättä videoita. Ei se ole enää rahasta kiinni. Ei se ole softasta kiinni. Ei se voi olla ajastakaan kiinni. Koska ainahan se aika järjestyy, jos on tarpeeksi tärkeä asia. Niin mistä se on enää sit kiinni? Jos ei ole mitään sanottavaa, niin voidaan palata näihin kissoihin takaisin, niin ainahan niitä voi sit kuvata. Miksi? Miksi ei tekisi sitä? Joka kerta, kun te olette kentällä ja olette yrittäjänä toimitte, te joudutte myymään omia palveluita. Jos sä oot työnhakija, sä joudut myymään omaa osaamista. Jos sä oot, mitä tahansa, jos sä oot työnantajan palveluksessa, teet töitä toiselle, niin sä todennäköisesti myyt sitten sen palveluita. Mutta joka kerta sä käy sen saman prosessin. Hei, minun nimi on Artem ja mä toimin bla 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 ja näin poispäin. Niin senhän voi pukea myös videoksi. Joo, kerro. Siis mä sain ihan aha-elämyksen, kun eilen scrollasin mun blogitekstejä mun nettisivulle ja katsoin, että vitsi, täällä on hyvää kamaa, että löytääkö he ihmistä näitä. Mä voisin tehdä jokaisesta lyhyen videon, herran aika. Joo, miksi ei? Ei sieltä YouTubesta lopu kovalevy tilaa ihan heti. Et ihan myös tosi hyvä oivallus. Kannattaa kokeilla. Ja tosiaan se kynnys aloittaa on mitätön. Siis jos asennat YouTube Capture softa, joka on ilmainen softa älypuhelimeen, niin sä voit myös tehdä sen ihan puhelimen avullakin sitä videota. Sä voit striimata livenä sun kännykkällä. No, aika mielenkiintoinen sinänsä. Mutta pointtina on se, että teidän läppärissä on webkamera. Tadaa! Ei muuta kuin tekemään niitä videoita. Mut siis pointti on, että kynnys on tosi alhainen. Ennen tarvittiin kalliita kameroita, softat maksoi 1 000 000, niin nykyään kaikki on ilmasta. Miksei? Joo, kerro. Semmoinen kommentti tuli tässä mieleen, että yrittäjänä kun aina miettii sitä, että jos sä olet tapaamaan asiakasta, niin se vie ainakin yleensä sen tunnin, että sä kerrot kaikki asiat ja näin. Niin sitten ja käyt läpi kaikkia mahdollista, niin sitten siinä videossa, kun sä teit sen kerran, ja sitten sitä, kun aina miettii sitä, että miten saisi sen palvelun tehtyä niin, että se olisi selvä, yksinkertainen, helppo juttu ja helppo monistaa. Tässä se tulee kerralla. Ja sitten, että ne voi niin monesti, kun haluaa vakuuttua, ne katsojat, kun katsoo vaan uudestaan ja uudestaan sen läpi. Että mä en tarvitse tehdä sitä tapaamista myöskään montaa kertaa. Joskus tuntuu ainakin itsellä, että menee niin, että sä oot käynyt ne asiat kerran läpi, sitten se miettii, että voidaanko korista vielä lisää. Sitten käydään taas niitä samoja asioita. Ja. Tuolla ne leviää sitten helposti. Ja sä saa katsoa se video niin monta kertaa kuin haluaa. Kyllä. Ja mitä sä teet? Sen yhden videon. Niin, mutta siis tavallaan nämä työksi siis. Niin, eli suunnittelen juhlia ja tapahtumia. Joo, justi. Ja esimerkiksi hänen sähköpostin allekirjoituksessa voi olla linkki, että hei, katso lyhyt video meidän palveluista vaikka. Se voi olla semmoinen esimerkiksi. Joo. Meneekö asiassa edelleen, kun tämmöinen tuli mieleen, että minkä mittaiset videot osuu ja uppoaa kaikista parhaiten? Eli jos ajatellaan yritysvideota ja siellä kerrotaan yrityksestä, niin jos vaikka on henkilö, joka paatoksella kertoo sitä omasta toiminnastaan, niin kuinka kauan sitä jaksetaan katsoa? No siis siitähän on pakko saada mielenkiintoiseksi. Ja jos on mielenkiintoinen, niin siitähän ihmiset katsovat niin kauan, kun se on mielenkiintoinen heille. Mutta sanotaanko näin yritysmaailmassa, niin joku esittelyvideo jostakin yrityksestä, niin alle 2 minuuttia on semmoinen ihan hyvä, että sitä jaksa katsoa vielä.
Et esimerkiksi Jenän tapauksessa se voi olla, esimerkiksi me tuodata näitä ja näitä palveluita ja sitten lyhyt video, jossa on häitä, pikku video, jossa on kravatti päällä ja näin poispäin, yritysjuhlat ja sitten jotain siltä väliltä. Sitten Jenna silloin lopuksi, että hei, ota yhteyttä. Joku tommonen, se voi olla hauska, mutta jos mä istun näin ja sanon, että Lumolink Oy toimittaa sähköisen, ja jos tämä jatkuu sitten yhtä enempää kuin 5 sekuntia, niin sitä ei kukaan katsoa. Mutta niin kuin mä sanoin, lyhyt. No niin, ja sitten siihen lyhyyteen liittyen, kun mulla ainakin tulee samat asiat kerron vain moninaisiin eri lausein, niin sitten on helppo, kun siihen video on pakko tiivistää sillä tavalla, että sanoo vain kerran sen asian. Kyllä. Sitten se myös pysyy lyhyen. Kyllä, joo, ehdottomasti. Mutta semmoinen, jos ajatellaan yrityksen päättäjiä, niihin varmasti uppoaa semmoinen hyvinkin lyhyt video. Niin mutta jos ajatellaan vaikka semmoista tilannetta, että kun jos sä toimitte yrittäjänä, niin tehän todennäköisesti saatte sähköpostissa CV:itä ihmisiltä, vaikka jotka hakevat töitä tai harjoittelupaikkoja ja näin poispäin, niin monesti se menee siihen roskalaatikkoon, kun ei ole välttämättä aikaa. Jos tavallaan on aika, niin sitten voidaan vastata, että hei, valitettavasti tällä hetkellä ei ole näin poispäin. Mutta mä lyön vetoon. Jos se harjoittelija tai työnhakijan luo videon just teitä varten, sillä että hei Jenna, mä oon suunnittelu ja toteuttanut hääpalveluita näin kauan ja jotain tommosta, niin ihan varmasti sä katot sen. Et välttämättä palkka tai jotain mukaan, mutta sä katot sen. Niin sen takia video on myös tapa erottua erilaisissa tommosissa myynti- ja hakuprosesseissa. Jees. Jep. Niin tää voi olla, että sulla tulleekin tää esille, mutta jo. Tossa justiin, kun sä kerroit, että tää on niinku helppo aloittaa, että se on illimmanen. Kaikki on ilmasta. Onko sitten työkaluja, joilla kuka testaa sen, että kun meillä vaan ei kaikilla ole sitä visuaalista silmää. Meillä ei ole kykyä tuottaa semmoista, kun sä puhut, että kun tekee huonoa laatua tarpeeksi, niin se paranee, mutta sen vaan ei kaikilla onnistu ja se roskalaatikko on hyvin lähellä ja sen kerran kun sinne joudut, niin sitten sen jälkeen sä todennäköisesti kysyt siellä katsojan kannalta, niin onko välineitä ja menetelmiä, millä se pitäisi jokaisen älytä niin itse testata se ennen kuin pannee tuonne julkisuuteen, sanotaan tätä roskaa, niin, koska se tavallaan se visuaalinen ammattitaidottomuus, se kyllä näkyy ja katsoja kyllästyy hyvin äkkiä, varsinkin yrittäjä siihen, että mä nyt ajattelen meidän hallituksen puheenjohtaja Riikosen Jussi tienaa tällä just sen takia, että kun meitä mänttejä on, jotka ei ottaa kattua sitä. Pitää vaan myöntää se, jos ei kaikkia osaa itse. Että se tavallaan se ilmanen ei tarkoita sitä, että kaikki voi tehdä itse. Joo. Eikö vaan? Joo, juuri näin. Tuossa, oliko sulla tuohon vastausta? No mulla on semmoinen vastaus, että mä oon tehnyt 65 huonoa videota itse ja julkaissut ne Facebookissa. Ja mä tiedän vaan, että se kokemus se, niin tekemisen kautta ja sen, niin kuin, nyt mä tiedän, kun mä teen seuraavan videon, niin se tulee niin kertalaikista editoimatta hyvä. Että se on tämmöinen on mun kokemus. Ei mitään kokemusta aikaisemmin. Joo, siis mä sanoisin näin, kun mä mainitsin tuossa, että kaikki on ilmasta, niin toki mun pitää vähän peruuttaa, että siis tarvitaan se koneen ja näin. Mutta siis sanoiko näin, niin ennen kun sä teit videota, niin se kaisto oli erittäin kallis. Niin sun täytyy laittaa sen nettin, niin ei ollut YouTubea, niin sun piti laittaa se johonkin ja maksaa jokaisesta megatavusta, kun joku katsoo sitä. Mut nyt on YouTube, softat on ilmaisia ja näin. Mut toki, mä oon samaa mieltä, kyllähän se näkyy, että sä et ole videoammattilainen, niin sanotusti. Kyllähän se näkyy, ja jos sulla on mahdollisuus ottaa käyttöön ammattilainen, niin sehän on mahtavaa. Sehän on enemmän kuin hyvää. Sehän olisi mahtavaa, jos mä tekisin näin, sitten ilmestyi tuohon ammattilainen ja silloin olisi viritetty tuo tripodi ja kaikki, mutta se maksaa. Se ongelma on se, että ollakseen parempi jossakin, niin on pakko tietyllä tavalla ottaa ne ohjelmat itse käsiin ja tehdä sitä itse, koska silloin sitä voi tehdä niin nopeasti. Mutta jos kyseessä on joku tietty
hyvin tärkeä video vaikka, niin silloin voi olla, että palkataan se ammattilainen ja näin poispäin. Totta kai. Mutta jos sä haluat itse tuottaa sitä videota tiheästi, niin ei siinä oikein ole muuta vaihtoehtoa kuin joko maksaa tosi paljon tai sitten ottaa se henkilötalon. Mutta ehdottomasti esimerkiksi Videcam, joka tekee Oulussa videoita, niin tekee erittäin hyvää työtä. Ja jos mä tekisin jonkun video, joka olisi mulle tärkeä, hyvin tärkeä, niin mä ottaisin, ja mä olen myös käyttänyt heidän palveluita. Hyvä, hyvä huomio. Okei, no tässä vaiheessa on mun mielestä hyvä pitää se lyhyt tauko. Okei, hyvä, hyvä, kiitos. Yes. Okei, nyt mä käytin läpi, että miksi, käytin läpi vähän esimerkkejä. Niin nyt käydään sitten läpi sitä itse prosessia pikkasen, niin ymmärretään paremmin, että mitä me voidaan tehdä ja miten me voimme luoda sitä ensimmäistä videota. Niin yksi juttu, mikä tuli mieleen, niin jos teillä on kiinnostusta, niin mehän voimme järjestää jonkun tommosen videopajan, jossa voidaan tehdä niitä videoita esim. Täällä Takomolla tai jotain tommosta, niin... Joo. No niin. Siellä on meidän rohkeat. Kyllä, ehdottomasti. Niin sehän voisi olla ihan mielenkiintoinen varmasti monelle. Ja silloin pääsi sitä prosessia näkemään ihan niin kuin... Mutta silloin jokainen osallistuu ja tekee sen videon, että sillä sitten lähetään. Kukaan ei... Niin, kyllä. Jota julkaistaan. Ja emme anna sinulle salasanoja siihen YouTubeen, niin et pääse pois tää. Ei, mutta joo, joku tommonen työpaja voisi olla mielenkiintoinen ja hauska kokemus oppia, miten sitä videota tehdään. Jees, mutta mennään tuohon. No, mitä jos haluaisi luoda videon ilman sitä videota? Niin esimerkiksi kuvista. Kuvistakin voi luoda suhteellisen hyvän videon. Ja silloin esimerkiksi, jos ei ole mitään softa, jos ei ole mitään edes halua, ei ole kamera tai muuta, niin kuvistahan saisi aika mielenkiintoisen videon. Esimerkiksi jos palataan tuohon Jennan esimerkkeen, niin todennäköisesti Jennalla on paljon kuvia erilaisista tapahtumista ja häistä ja näin poispäin, niin niistähän voisi tehdä jonkun hauskan energisen koosten esimerkiksi. Saako siinä taustalle mun höpinöitä ja sitten missä pyörii ne kuvat vaan? No saa, mutta Animoto on palvelu, jossa ehkä ei välttämättä sitä voi tuolla tavalla tehdä, mutta varmasti aika pitkälle pääsee sillä Animotolla. Animoton tavoite on olla hyvin yksinkertainen ja ilmainen, sillä pääsee ilmaiseksi aloittaa, niin palvelu, johon sä vaan laitat kuvia, valitset musiikin ja painat go. Ja minä olen vetänyt yhtä tapahtumaa vuonna, mä en muista enää. Ehkä se on just se sementti ja sit alkanut nyt. Mutta pari vuotta sitten muistakseni niin Valo Startup-niminen tapahtuma. Ja mä ajattelin, että hei, olisi kiva tehdä video sitä edellisestä vuodesta saadakseen ihmisiä latautumaan ja haluamaan osallistumaan. Koska monestihan, varsinkin siis meilläkin, meidän kaupungissa on tapahtumiahan on tosi paljon, eikö jee? Startupille suunnattujakin tapahtumia on todella paljon. Niin mä ajattelin, että olisi kiva tehdä lyhyt video, mut kun ei jaksa, ei ole kamera ja näin poispäin, niin, mutta on kuvia sitä edellisestä tapahtumasta. Niin mä käytin sit Animotoa, niin mä halusin näyttää teille miltä se näyttää, kun Animoton syöttää 6 tai 7 kuvaa ja painan go. Tommonen sitä tuli. Et jos miettii, mä en oo tehnyt mitään videoeditointia eikä mitään, niin tuo oli suhteellisen hyvä. Joo, kysy. Tuo oli hyvä, joku tuossa on sanonut noita musiikeista, että nehän tavallaan tekijäoikeuksia ollaan siellä
on sulla siitä tietoa, että miten se voi valita, ettei rikotekijä. Joo, ehdottomasti. Tuo on erittäin hyvä kysymys. Me palataan musiikin kohta, suhteellisen kohta. Niin mutta Animoto toki hoitaa itse kaikki laillisuudet sillä lailla, että kun sä luot Animodolla videon, niin sä voit olla täysin varma, että sä et riko mitään tekijäoikeus lakeja ja sen sellaista. Täällä lukee, että pre-licensing for use musiikki. Joo, siis ne on käytännössä maksanut. Joo. Kyllä. Mutta siis tuommoinen, tuo Animodollahan voi tehdä monenlaisia juttuja, siis ihan omassa priva-elämässäkin voi tehdä hauskoja videoita sitten perheitä varten sitten ja näin poispäin. Mutta yritysmaailmassa, niin esimerkiksi kun vuosi on kulunut, niin voi tehdä videon, jossa highlightataan edellisen vuoden tuommoisia kohokohtia ja henkilöstön viestinnässä tämä voi olla mielenkiintoinen ja hauskaa, niin kertoo esimerkiksi, että hei, me ollaan sellainen ja sellainen. Että esimerkiksi jos vaikka laittaa työpaikkailmoituksen, niin jos tuommoisen lyhyen videon tekee, jossa tavallaan näytät, minkälaista se on kuvien kautta oikeasti olla meillä töissä. Taustalla pyörii sitten. No. Anyway, niin se saa ihmistä vähän hymyilemään ehkä ja ymmärtämään, että hei, ehkä te ette ottaa kaikkia asioita niin tosissaan. Jees, mutta sitten screencastit, niin screencastit käytännössä on videot, jossa nauhoitetaan sitä kuvan ruutua. Kun mä tein ensimmäisiä videoita, niin eihän mä uskaltanut oma naama pistää likon niin sanotusti. Mä menin piiloon sen niin sanotusti kuvaruudun taakse, niin mä nauhoitin oman kuvaruudun ja sitten puhuin sitten ja näytin siinä videossa, miten tehtiin jotain tiettyjä asioita. Käytännössä silloin henkilö, joka katsoi sitä videota, näkee, mitä tapahtui sun kuvaruudulla. Ja sitten myös kuulee sinun äänen. Jossakin softissa, esimerkiksi tuossa ScreenFlowssa, niin on mahdollista myös tuoda sitä webbikameraa. Niin näkyvin, niin se tulisi tommoseksi pieneksi ikkunaksi tuohon ylös tai alas. Mihin liian? Mutta tämä on aika mielenkiintoinen. Jos ajatellaan, kuinka monella on PowerPoint-presentaatio omasta yrityksestä? Joo. Niin ScreenFlow, tai siis tuolla screencastilla on mahdollista sitten ottaa se PowerPoint-esitys ja sitten puhua päälle vaikka. Ja tuoda ehkä se videokuva siihen kaveriksi tai jotain muuta. Niin silloin monesti myyntimiehet monesti laittavat niitä PowerPointeja ja näin poispäin. Niin tuommoisella videolla voi ehkä saada ihmistä kuuntelemaan tai en tiedä. Se olisi vähän niin kuin sä olisit siellä paikalla. Mutta screencastit on erittäin hyödyllisiä, kun yritetään näyttää, miten tehdään joku tietty asia. Niin terveydeksi. Esimerkiksi, jos mä halusin teille näyttää, miten käytän WordPressin jotain ominaisuutta X, niin screencasti olisi siihen erittäin hyvä. Eiks niin? Ja näitä ilmaisiakin vaihtoehtoja on, mutta jos ajatellaan kertakustannuksena, mun mielestä nuo eivät ole kovin pahoja, jos miettii, niin mä itse käytän Mackiä ja ScreenFlow on kyllä aivan loistava työkalu ja on enemmän kuin sen hinnan arvoinen. Koska ScreenFlow osa tehdä sen, että monesti kun mä teen video, niin mä huomaan, että mulle jää joku juttu näkyviin, mitä mä en välttämättä haluaisin, että se jää näkyviin, esimerkiksi vahingossa syötetty salasana. Niin ScreenFlowlla on mahdollista maalata jotain tiettyjä alueita ja sitten se varmistaa, että ne alueet sitten on blurrattu, niin ne eivät näy ja näin poispäin. Ton tyylisiä juttuja. Hyvä. Mutta screencasteja tosiaan on hyvin helppoa yksinkertaista tehdä. Jees. Ja jos miettii tavallaan tuommoisena koulutusvideona, niin ne on erittäin hyviä. Hyvä.
Sitten tuota webkameralla jos nauhoitetaan, niin mä ajattelin, että mä lisäisin tommosia juttuja, käytännöllisiä juttuja jopa verokauppa.com linkillä varustettuja, niin jos sitten joku haluaa tuota vastaavanlaisia laitteita kuin esimerkiksi minulla, koska mun tavoite on aina päästä mahdollisimman halvalla, niin tuota, ja on tehnyt sitä researchia, että mikä olisi halpa ja hyvä. Se on aika vaikea yhtälö monesti. Niin mulla on tommonen kamera, niin siitä on olemassa vielä kalliimpi versio, mutta tuo on erittäin hyvä. Se tekee HD-laatuista kamaa, sen saa helposti tuon jalustan avulla kiinni. Ja mikä on myös loistava, niin siinä on, jos mä nyt menen piilon vähäksi aikaa, niin siellä alhaalla on myös tuota tilaa tuolle tripodille, että tämän kameran myös, webbikameran saa tripodin päälle. Niin. Toki webbikamera on webbikamera, ja silloin se tarkoittaa, että todennäköisesti ne valostus pitää olla tosi hyvää sitten, että sitä tulee oikeasti järkevää. Mutta sanotaanko näin, niin tuolla jo pääsee aika pitkälle, ja sitten tuossa on myös linkkiä, kuten tutustutte siihen materiaaliin, mikäli tämän päätätte, niin siellä on linkkejä myös videoihin, jossa käydään läpi, miten webbikamera voidaan käyttää Movie Makerissa, joka on ilmainen Windowsille tarkoitettu videoeditointiohjelma, ja miten sitä käytetään tuossa iMovissa. Kuinka monta meillä on Windows-henkilöä tässä? Okei. Mäkki? Okei, no niin. Me ollaan pieni vähemmistö vielä. Okei, hyvä. No, tuossa, okei, webbikamera, niin varmistakaa, että jos teillä on varsinkin Mäkki, jos teillä on Mäkki, niin varmistakaa, että se kamera on yhteen sopiva sen Mäkin kanssa, koska ei välttämättä. Kaikki webkamerat on yhteen sopivia Windowsin kanssa kyllä, koska se on se suosituin käyttöjärjestelmä, mutta ei välttämättä Mäkin kanssa, niin tuonkin kameran kanssa pikkasen kesti, että mä sain sen säädettyä, että se toimi Mäkissä. Okei. Okay. Alright, no sitten älypuhelimen avulla, niin no teillähän on todennäköisesti jonkinlainen älypuhelin, mä piilotin omaa, että se sois, mutta ei se mitään. Nokia, iPhone, Samsungin device, näissä kaikissa on suhteellisen hyvät kamerat. Varsinkin jos valostus on järkevä ja hyvä, luonnollinen valo on toki yleensä paras, jos sitä on mahdollista saada, niin silloin puhelimen avulla saa hyvin järkevä tasosta videota, mutta toki sitä ei kannata pitää kädessä. Se johtuu siitä, että varsinkin kahvin jälkeen niin taipumus täristää. On olemassa jopa erilaisia softia tuossa älypuhelimille, jotka poistavat sitä shakea, mutta ei ne poista sitä niin hyvin, että se olisi katsottava. Ja mikään ei ole huonompaa kuin tärisevä videokuva, koska tulee heti semmoinen, että oho, kiitos ei. Niin on olemassa näitä erilaisia tripodeja ja näin poispäin tuolla älypuhelimella. Ja mä en tiedä, kuinka moni teistä on käyttänyt Deal Extremea. Ei ole ajatus, missä nimessä jo on meillä käyttäjä. Ei ole missä nimessä tavoite mainosta. Mutta Deal Extreme on semmoinen taho, verokauppa, jonka avulla voi tilata kaiken näköistä juttua. Ne valmistavat vissi kaikki Kiinassa, mutta siellä saa juttuja 1-2 eurolla, kaikkia piuhoja ja tripodeja ja kaikkea sellaista. Ja toimitus Suomeen on ilmainen riippumatta siitä tilauksen määrästä euroissa. Et saa voi tilata 50 sentin jonkun jutun ja ne ilmaiseksi toimittaa Suomeen. Mutta sieltä löytyy erilaisia tripodeja, niin niitä on älypuhelimia ja näin poispäin. Sitten mun ehkä lempi. Mulla ei vielä ole semmoista, mutta jospa se postimies tuo senkin sitten jossain vaiheessa, niin tuo selfie tripodi. Tai monopodi, sorry.
siellä on yksi jalka niin sanotusti. Pietä näin. Ja sitten voidaan kävellä ja ottaa selfie-videoita tai selfie-kuvia ja näin poispäin. Mutta te olette varmasti nähnyt niitä go-kameroita. Ihmiset, jotka harrastaa extreme-lajeja ja pyöräilyä ja näin, niin ne joskus käyttävät näitä monopodeja silleen, että ne voivat nauhoittaa omia juttuja, vaikka kun ne hyppää laskuvarjosta ja näin. Okei. Okay. Mutta tosiaan Deal Extremeistä voi ihan muutamalla eurolla saada niitä tripodeja sitten. Tuo äänen laatu ei välttämättä kännykässä kovin hyvä, mutta kuvalaatu alkaa olla jo suhteellisen hyvä. All right. Sitten järjestelmä kamerallakin voidaan tehdä videoita. Kuinka monella on järjestelmäkamera? Oho. Hyvä. Joo, monethan järjestelmäkamerat mahdollistavat videon ottamista. Mullakin on Canonin, mikä liian. Mä en ikinä muista niitä numeroita. Mutta siis sillä saa suhteellisen hyvää videota aikaiseksi taas. Mikrofoni siellä on erittäin huono, tai ainakin minun kamerassa, minun versiossa. Niin, joten kannattaa käyttää sitten jotain ulkoista mikrofonia tai nauhoittaa sen vaikka sen äänen sillä jollakin toisella laitteella. Niin toki järjestelmäkamera, niin sen optiikka on tarkoitettu enemmän siihen valokuvaamiseen. Joten jos kohde liikkuu tai heiluttaa käsiä tai jotain, niin siinä voi fokusointi tapahtua ja se on hitaampaa kuin videokamerassa ja näin poispäin. Mutta jos esimerkiksi tavoite on nauhoittaa lyhyt video ja siinä on henkilö, joka vaikka istuu ja puhuu, niin järjestelmäkameralla saa erittäin hyvä ja monesti Full HD-videoita aikaiseksi. Kyllä. Ja sitten oikealla videokameralla myös voidaan toki tehdä. Niin mulla on tuo, joka nyt nauhoittaa, niin Canon Legria HF jotakin. Niin en muista. Niin siihen pakettiin kuului langattomat mikit. Ja mun mielestä se oli tosi hyvä juttu, niin kun mä teen luentoja ja näin, niin mulle erittäin tärkeä. Mutta tuommoinen kamera, niin noita saa jo alle tonnilla ja tuommoisia Full HD-videokameroita saa jo muutamalla sadalla eurolla. Sellaisia pieniä kameroita, ne on yllättävän hyviä nykyään. Jees. Hyvä, mutta jos te menette vaikka verokauppaan, niin Oulussa vaikka käytte kysyä, että hei, suosittele minulle jotain hyvää videokameraa, niin mä veikkaan, että sillä jätkellä riittää sitä sanottava moneksi tunneksi. Ainoa ongelma, että sen jälkeen sä et ole yhtä viisampi, koska hän esittää sinulle kaikkia näitä vaihtoehtoja ja kertoo, että on hyvä jos näin ja tää on hyvä tähän ja tää on tähän, niin joo. Jos semmoista halpaa videokameraa etsii, niin mihin erityisesti pitäisi kiinnittää huomiota? Mihin erityisesti? Heitit vaikean. No siis mä sanoisin näin, että sillä on mahdollisuus liittää se tripodi, se on yleensä. Siinä on tarpeeksi iso muistikortti siihen käy, siinä on hyvä kenno, niin se taas voi kysyä sieltä myyjältä sitten. Mutta ennen kaikkea sitähän voi testata. Monestihan ne on esillä ja näin poispäin, niitä jonkun verran pystyy testaamaan. Mutta sanoiko näin, niin tuohon on vaikea sanoa, mä aina teen sillä lailla, että mä otan se kameraboksi, mä skannan sen viivakoodin sillä Amazon-sovelluksella ja sitten Amazon kertoo mulle niitä arvosteluita ja näin. Ja mä yleensä luotan minua paljon fiksumpiin ihmisiin. Kun ne puhuu jostakin värigammoista ja kaikista tommosista, niin mä oon silleen, että ihan sama, mä haluun tää YouTube vaan. Mut ne siellä kertoo sitten, hei, että tää on hyvä kamera näissä ja näissä olosuhteissa. Mä luen arvosteluita, jos mä oon ihan rehellinen. Niin jotain tiettyjä juttuja, esimerkiksi tämän kameran mä ostin, koska oli langaton mikki, arvostelut olivat tosi hyviä ja sitten siihen sai yhtä aikaa kaksi muistikorttia.
niin se osaa myös tehdä varmuuskopiointia lennossa kahdelle, siis toiselle muistikortille, niin sitten jos jotakin tapahtuu, niin suurempi chanssi, että se video ja sitten selviää. Mutta ei mulla sen kummempaa ollut. Ja ehkä tää on vähän niinku Apple Windows-juttuja, niin, tai Mac Windows-juttuja, niin esimerkiksi mä tykkään Canonista. Niin. Et jotkut tykkää Nikonista ja näin poispäin, niin jotkut tykkää Sonista. Mutta mä luen arvosteluita vaan, ei sen kummempaa. Okei. Jos meillä on video valmiina, niin yleensähän se tehdään sillä videoeditointisoftalla, ja jos teitä kiinnostaa, mä voisin myös jossain vaiheessa nyt lopussa sitten näyttää, miten mä esimerkiksi editoin videoita. Mutta toki on kyseessä silloin Mac, niin täällä on suurin osa Windows-käyttäjiä, mutta periaatteet on täysin samoja. Ja toki tässä materiaalissa on linkkejä opastusvideoihin, jossa on sitten Windows-editointiohjelma, Movie Makeri. Yleensä mä kerron sen näin. Videoeditointi on mennyt eteenpäin niin paljon, että yleensä sä otat vaan sen sinun videon, jonka sä sait kameran muistikortista, raahat sä siihen videoeditorin ja sitten valitset sieltä efektejä ja aloittelijan se pahe on, että se valitsee kaikista niin sanotusti huonoimmat efektit, siellä kaikki räjähtää ja pyörii ja näin poispäin ja tulee kaiken näköistä. Mut siis sä voit viedä vain sen videon siihen, sit sieltä otat vaikka tekstiä, niin raahat sä siihen videon alkuun sen tekstin, syötät siihen tekstin vaikka, että hei, Artemin kissavideot ja sitten osa yksi sadasta. Niin ja sit sen jälkeen painat, että tallenna video ja sit se tallentaa se johonkin muotoon, niin tässä on minun iMovie, mä teen videoblogin, tossa on tosi huono kuvan kaappaus, niin, mutta ei se mitään. Mä teen videon matkustamisesta Suomessa venäjäksi, videoblogin, niin tässä on ikkuna, kun mä painoin tallennan tämä video, niin tässä se kysyy sitten, että minkä laatuisena, niin toki se kannattaisi valita se paras laatu, mahdollinen, mitä teidän järjestelmä antaa. Ja silloin yleensä puhutaan 1080p:stä, Full HD:stä tai HD:stä tai High Definitionista. Niin silloin syntyy mahdollisimman laadukas sitten video. Ja YouTubessahan kun sä uploadat sen videon, oli se sitten vaikka 10 gigatavua tai muuta, niin se YouTubehan lennossa valitsee sen oikean videolaadun sitten sille katsojalle, että jos katsojalla on modemi, niin se ei ala puskea siihen Full HD-videota, niin jos sillä on hyvä yhteys, niin sitten se yrittää tarjota sitä HD-versiota ja näin poispäin. Et YouTube hoitaa sitten sen teidän puolesta. Te vaan toimitatte sen parhaan mahdollisen version teidän videosta ja YouTube hoitaa loput. Hyvä. Jossakin softissa on jopa suora tuki YouTubelle, niin siellä yhdellä klikillä saa sen videon YouTubin hyvinkin nopeasti. Esimerkiksi iMovilla, mutta mä en tykkää siitä. Mä tykkään tehdä kaikki kuitenkin käsin. Jees. Hyvä. Jos on kysymyksiä, niin kysykää. Sitten tuo mikrofonit. No, tästäkin on. Mä veikkan, että jos kysyy 10 ihmistä, niin 10 ihmistä sanoo eri versio, mutta mulla itellä tuo mikki, joka on tuossa vieressä, niin se on Samson Meteor Mic, maksoi 79 €. Tuossa on tosiaan linkki siihen verkauppa.comin saittiin, mutta palvelu on erittäin hyvin. Se on laadukas, metallinen ja laadulta hyvä. Ottaa suhteellisen kaukakin sitä ääntä, niin todella hyvä. En tiedä monelle, kun olet kerennyt suositella, se oli Oulun verkkokaupasta jo loppu. Aija. No, pitää aina suositella eri malleja sitten. Joo. Mutta tosiaan se tommonen hyvä mikrofoni, jos ajatellaan videoita ylipäätänsä, niin äänihän on tärkein. Että jos se kuva on hieman huono ja näin poispäin, niin
mutta jos ääni on hyvä, niin se on jo voitto. Voiton puolella ollaan. Toki toinen, jos ääni on huono, niin se on fataali, mutta sitten toiseksi mun mielestä huonoin ja ärsyttävin on, jos ääni ja kuva ei ole synkässä. Niin se on aika rasittavaa siinä mielessä. Joo. Mutta jos teillä on tommonen ulkoinen mikrofoni, yleensä se toki tämän USB:n, ja sitten siitä ohjelmasta, millä te nauhoitatte sitä videota, niin sieltä yleensä pystyy vaan valitsemaan, että mitä mikrofonia käytetään. That's it. Ei se ole sen kummempaa. Te valitsette vaan sen teidän ulkoisen mikrofonin, ja se on siinä. That's it. Toki tässä on plussana, jos teillä on tommonen mikrofoni, niin se on tosi hyvä sitten Skypeessä ja näin poispäin, niin ottaisitte herkästi ja hyvin ääntä. Jees. Hyvä. Sitten tuosta videoeditoinnista, niin tuolta näyttää iMovie. Ja tosiaan, kun sä raahat sen videon tänne, niin sit sä näet esikatselussa sitä videota ja voit tähän sitten raahata hiirellä efektejä, tekstiä ja that's it. Ja painat sitten vaan, että ok. Movie Maker on täysin samanlainen. Ja onneksi YouTubessa on todella paljon erilaisia opastusvideoita, miten käyttää Movie Makeria. Voi kirjoittaa vaan how to Movie Maker ja sitten tulee miljoona eri videoita. Mä oon toki yrittänyt laittaa jotain hyviä linkkejä, mitä mä oon valmiiksi kattonut, jossa mun mielestä hyvin esitellään sitä asiaa ja tarpeeksi lyhyesti. Niin ne on tossa ne linkit sitten Movie Makerin ja iMovien. Movie Makerin muistaakseni ei tuu mukana tuon Windowsin kanssa, pitää erikseen ladata, en osaa sanoa. Joo, näin se vissi oli. Joo, mutta se on ilmanen, niin, ja jos teillä on oikea laillinen lisenssi Windowsista, niin sitten te pystytte lataamaan sitä helposti. Jees. Joo, aina. Eikö YouTubessakin ole editointi olemassa? Oletko sä käyttänyt sitä ja kuinka kökkö se on? Joo, siis sä vastasit itse sun kysymykseen, mutta siis sanoiko näin, niin se on niin basicia, että sillä ehkä jotain voi tehdä. YouTubillahan on myös se oma Capture-systeemi, että jos sä meet YouTubeen ja klikkaat lataa video, niin sitten siellä on mahdollisuus myös nauhoittaa saman tien muistakseni webkameran mulla, mutta en mä oikein tykkä siitä. Mielestäni se ei oikein toimi, ja sitten nämä editointisoftat mun mielestä tarjoaa paljon enemmän mahdollisuuksia, ja sitten se on paljon kivempi. Mutta joo, siellä on mahdollista trimmata, laittaa jotain tekstiä ja näin poispäin. Hyvin tämmöisiä perusjuttuja. En mä välttämättä sitä suosittele, mutta vaan voihan sitä katsoa. Mikä ettei. Mutta itse en käyttä ikinä. Jees. Sitten tuosta musiikista. Et hyvässä videossa on yleensä myös jonkinlainen taustamusiikki. Se myös piristää vähän. Et jos taustalla pyörii joku rauhallinen musiikki, se voi olla paljon kivempi kuin sitten henkilö vaan puhuu jatkuvasti. Niin esimerkiksi mulla videoblogeissa ja näin, niin mä voin näyttäkin jotain esimerkkejä, niin vaikka tuosta hetki, kohta näkyy. Yes. Oho, nyt katsotaan, nyt siirretään se ikkuna niin, että se näkyy. Mutta tuossa esimerkiksi, niin kun mä tein sitä videoblogia, sitä matkustamisesta Suomessa, niin Joo, mutta siis nyt nopeasti pois. Mutta siis niin kun mä olin nauhoittamassa sitä videoblogia, niin
mä näin, kun juna vaan tuli, niin mä ajattelin, että hei, mä voisin nauhoittaa. Mä en tiedä, mitä mä sillä teen, mutta ehkä joskus on käyttöä. Sitten kun tulin kotiin, niin sitten huomasin, että hei, jos se nopeuttaa, koska junahan ei tullut tuota vauhtia, se olisi törmännyt siihen niin toisen junan, niin, mutta jos mä nopeutan sitä pikkasen, niin laitan musaa ja tuo musaa mä ostin iStockista, iStock-fotosta, sori. Se on iStockphoto.com, linkit toki matskuissa. Mut sieltä mä ostin sen 3 krediitillä ja mitähän se euroissa oli. Yksi krediitti oli 1,5 € muistaakseni, jotain tommosta. Puhutaan jostakin 5 eurosta ehkä. Ja silloin kun te ostatte iStockphotosta, niin ne on royalty free tiedostot käytännössä. Tarkoittaa sitä, että ei tarvitse maksaa mitään royaltia tai mitä sen kummempaa. Se maksu hoidetaan, te ostatte sen, niin teillä on oikeus niin käyttää sitä sitten omissa kaupallisissakin videoissa. Jees. Hyvä. Mutta jos meillä on nyt se videoblogi tai mikä tahansa, tai meillä on se yritysvideo, niin mä ajattelin puhua jostakin asiasta, mitä Suomessa tehdään todella vähän. Suomessahan toki videoita tehdään todella vähän, mutta vielä vähemmän tehdään videomainonta netissä. Niin siitä mä halusin muutaman esimerkin antaa ja kertoa sitä pikkasen. Mä heti olen sillä lailla sanonut tähän, että videomainosta tuntuu, että se pitäisi olla niin huippulaatua ja priimaa ja olla se ammattilainen, joka on katsomassa. Miten tämä nyt sitten tehdään ilman täydellistä televisiomainosvideoa? No me voidaan katsoa, siis mikä on... Heti alkuun heitä tämmöisen, mikä ekana tulee mieleen. Niin joo. Kumoas. Katsoin esimerkiksi telkkarissa, niin kun olette katsoneet sitä hammasharjamainosta. Ja siinähän on tuupattu päälle, siis televisiokin esitään sellaisen vaiheessa. Niin, totta. Niin, mutta siis mun mielestä joo. Siis yksi helpoita on esimerkiksi tehdä screencast-mainoksia. Ne on helppoja, koska silloin tavallaan se laatu on korkea näin. Niin. Sitten toki, no sanonko näin, että se voi olla jopa karikoitu, semmoinen liian amatöörimainen, se voi olla niinku se juju ehkä, että tavallaan siinä voi olla jotain ajatusta ja se voidaan kuvata esim. Sillä Blair Witch Project -tyyli, että sai sitten kävelet ja pidet kamera näin, että mä oon tässä tekemässä sitä ja tätä, niin yritän paeta vaikka verotoimistoa tai mikä lieni. Mut pointtina siinä on se, että toki okei, mä oon ehkä samaa mieltä, että se laatu, siinä pitäisi ehkä enemmän miettiä sitä asiaa. Mutta ei välttämättä. Et siis jos ihmiset eivät tykkää siitä, niin ne skippaa. Sulle taas syntyy statistiikka, mikä toimii, mikä ei. Jees. Mut ennen kuin mennään siihen mainontaan, niin mä puhun siitä, että nyt kun sulla on video valmis, niin sehän on luonnollista toki, että sä heitetään YouTubeen. Mut tässä on toinen vaihtoehto sille YouTubelle. Paljon hankalampaa ja kalliimpaa, mutta monet käyttävät pelkästään tätä, eivätkä pistä mitään YouTubeen. Niin sähän voit ladata sen videon omalle saitille, skipata sen YouTube kokonaan. Hyviä puolia tässä jutussa on se, että saat mahdollisesti lisää vierailijoita sivullesi. Et esimerkiksi nyt, jos kuvitellaan sä teit sen videon, vaikka miten järjestät unelmiesi vaikka häät, niin teet sen videon. Jos sä laitat sen YouTubeen vaikka, niin silloinhan sä saat trafiikkiä sille YouTubelle. Ja YouTubestahan puuttuu mekanismia, miten sä saat niistä kävijöistä asiakkaita. Siellä videossahan toki voi olla, että hei, ota yhteyttä ja näin poispäin. Kuvaustekstissä voi olla linkki, mutta jos sulla on oma saitti, niin sähän voit siihen saman tien laittaa tarjouspyyntölomakkeen vaikka videon alle, mikä lie.
Niin, mutta jos sä lataat sen omalle saitilleen, niin sä voit sitten varmistaa, että se näytän sillä tavalla kuin sä haluut ja se sisältö sen ympärillä on semmoinen kuin sä haluut, lomakkeet ja näin poispäin. Voit itse hallita, minkä laatuisena ihmiset näkevät videon, niin sulla, sä voit tarjota esimerkiksi näissä semmoisissa formateissa, mihin YouTube esimerkiksi ei pysty ja näin poispäin. Ajatellen vaikka mobiilia tai muuta. Voit myös antaa ihmiselle mahdollisuuden ladata sitä videota. Niin YouTubessahan ei ole mahdollista ladata sitä videota itselle. Tai toki se on olemassa, jos asennat jonkun lisäosaan, joka sitten tekee puukottaa sitä koodia. Kaikkihan on mahdollista tehdä. Eihän siis näinhän ihmiset saavat niitä MP3-osia sieltä YouTubesta ulos näistä musiikkivideoista ja näin, kun ne asentaa jonkun lisäosaan, niin sitten se taas mahdollistaa sen videon lataamisen. Mutta jos sulla on video omalla saitilla, niin sähän voit myös jakaa sitä ihan tiedostona. Ihmiset voivat sitten ladata katsoa silloin, kun niille sopii. Ja huonoja puolia, niin hankala ja kallis. Et YouTubehan, siis se mitä me emme enää tietyllä tavalla edes tiedosta, niin YouTubehan maksaa joka kerta, kun joku katsoo teidän videon, siitä kaistasta, mitä teidän video käyttää. Ja sit se myös, se talletustila, niin sekin maksaa. Se video, se 10 gigatauvua tai 100 gigatauvua, mitä ikinä te tuotatte, niin se laitetaan YouTuben palvelimille. Ja sit laitetaan vielä monelle palvelimelle, että se toimisi mahdollisimman nopeasti eri paikoista. Niin samalla tavalla sitä videosta luodaan monta versiota. Huonolaatuinen, hyvälaatuinen, HD ja näin poispäin. Ja sitten luodaan vielä Androidille omat versiot ja näin poispäin. Niin jokuhan sitä maksaa, YouTube maksaa. Mutta jos teillä on oma saitti, te maksatte ne kaikki kulut itse. Ja ne voi olla suhteellisen isoakin. Okei. Mutta jos ladataan video YouTubeen, niin YouTubessa on tommonen embed-linkki, jonka avulla voidaan upottaa se video meidän oman saittiin. Niin silloin se näkyy se video meidän omassa saitissa. Ja jos sinulla on WordPressi vaikka, niin WordPressi tukee YouTube-upottamisesta ihan out of the box. Niin tossa on linkki siihen, missä näytetään, miten se upotetaan esimerkiksi WordPressiin. Niin hyvin yksinkertaista, ja silloin se näkyy sun saitilla, mutta YouTube maksaa laskut niin sanotusti. Erittäin hyvä yksinkertaista. Okei. Okay. Jees. Ei ole kysymyksiä. Mä näen muutamia ihmisiä väsyttää, nukuttaa, niin pitäisi tehdä joku semmoinen harjoitus, että tehdään jotain liikuntaa. No, nouska seisalle. Joo. Joo. Ja venytetään. Joo. Oi. Hyvä. Ja nyt istuma. Ei tarvitse enempää. Hyvä. Pientä vaihtelua tähän meidän esityksen, niin ei ehkä nukuta niin paljon. Mutta tuosta sitten YouTube-optimoinnista. Okei, siis jos me ollaan päästy niin pitkälle, että meillä on video YouTubessa. Hyvä juttu, mahtava. Mutta mitä sitten? Me halutaan toki, että meidän videota katsotaan mahdollisimman paljon ja se löytyy mahdollisimman hyvin YouTubesta. Jolloin puhutaan YouTube-optimoinnista. Hyvin yksinkertainen se loppupeleissä on. Toki voi mennä paljon syvemmälle, mutta tuossa on perusohjeita. Kirjoita todella pitkiä videon kuvauksia. Eiks niin? Se olisi mahtava, että YouTube ja Google ymmärtäisi, mistä te puhutte teidän videossa. Mutta eihän se ole mahdollista. Paitsi jos te teette tekstityksen YouTubeen, niin silloin se vähän sen paremmin ymmärtää. Mutta mä sanoisin, että se ei ole tässä esityksessä mukana, koska tekstityksen tekeminen menee vähän ehkä sille puolelle, että se kynnys esimerkiksi minulla on
vähän suurempi jo, koska katsoo omaa videota, niin silloin tulee niin paljon kipua, niin sitä joutuisi katsoa niin monta kertaa, niin mä esimerkiksi itse en jaksa tehdä sitä tekstitystä. Mutta jos teillä on esimerkiksi yritysesittely, te haluatte mahdollistaa, että ihmiset eri paikoista ja ne, jotka eivät puhu esimerkiksi suomea tai englantia, voivat myös katsoa sitä videota, niin YouTube on mahdollista tehdä tekstityksiä sit monella kielellä ja henkilö voi valita sitten, millä kielellä hän haluaa nähdä niitä tekstityksiä. Erittäin hyvä vaihtoehto, suhteellisen yksinkertainen, siitä löytyy paljon oppaita ja näin poispäin. Se on mahdollista, mutta jos ajatellaan meidän videota, ihan perusvideota, kirjoitetaan todella pitkä videokuvaus. Toki mikä on todella pitkä, niin se vähän riippuu, että ei kannata ihan kirje kirjoittaa, sitä kukaan ei lue, mutta mä sanoisin näin, että kyllä siinä vähintään 50 lausetta kannattaisi laittaa, vähintään niin. Koska silloin tulee mainittua niitä avainsanoja, jolla me mahdollisesti saada näkyvyyttä. Jos esimerkiksi teillä on yritysesittelyvideo teidän palveluista, todennäköisesti te mainitsette teidän palveluita, teidän toimialaa, teidän yrityksen nimeä ja näin poispäin, pakostakin siinä kuvauksessa, niin sillä saataisiin sitten näkyvyyttä. Niin halutaan varmistaa sitten, että kun henkilö etsi YouTubesta tai Googlesta, niin olisi suurempi chanssi tai sanoko riski, että löytyisi teidän video. Hyvä. Joo, kerro. Eikö se pitkä tarina kirjoiteta siis Googlea varten eikä sitä katsojaa varten? Siis katsojahan sen näkee, joten näkee, se... Sitä ei niin paljon kiinnosta kuin sitä Googlea. Jotta... Joo, kyllä kyllä. Siis toki jos esimerkiksi mun videoissa, niin mä kaikki linkit laitan kuvaustekstin, koska se on paljon kivempi katsoen klikata sitä linkkiä, kun sit yrittää videon aikana, että ai mitä se oli, www, okei, meni ohi, nyt skipataan. Niin linkit on toki hyviä, mutta sitten joo, enemmän ehkä Googlea varten. Ja kuvaustekstistä muutama lausa näkyy heti, ja jos se on pitkään, niin pitää painaa sitä näytä lisää tai lisäinfoa tai more, mikä liekii se nappi siinä Googlessa. Joten ne ensimmäiset lauseet, niin ne on ne lauseet, mitä henkilö näkee ihan varmasti, kun katsoo sitä YouTuben kautta, niin silloin niihin pitää sitten laittaa semmoista niin kuin tiettyä koukkua sitten sitä itse ihmistä varten. Joo, hyvä. Sitten, videon otsikossa kannattaa käyttää tärkeitä avainsanoja sinulle. Kuinka moni on ollut minun haukoneoptimointikurssissa? Joo. Sisältömarkkinointikurssissa. Startup nolla budjetilla. Joo, okei. Okay. No, tässä on muutama, jotka eivät ole käynyt, niin mä näytän yhden työkalun. Tosi nopeasti, mutta kuitenkin niin. On olemassa semmoinen työkalu Google Keyword Planner. Kohta näytän sen, kun saan vaan tuon työkalun aukki. Lataa vielä. No. Toivotan nyt parasta. Pelätän pahinta. Kokeillaan uudesta refreshata. No. Okei. Okay. No, anyway, kunhan tämä suo meille sen, että se näyttää jotain enemmän kuin loadingia, mutta siis tämä on hyvin yksinkertainen työkalu, ilmainen. Jos sulla on Google-tunnus, niin sä pääset käyttämään tätä. Tämä on osa Google AdWordsia, sitä mainosjärjestelmää, mutta se ei tarkoita sitä, että sä et pystyisi käyttämään työkalua
jos sulla ei ole mainoksia Googlessa tai haluat luoda. Tuon avulla pystytään syöttää jotain tiettyjä avainsanoja, hakutermejä ja nähdä, paljonko sitä hakutermiä käytetään tietyssä maassa esimerkiksi. Ja mitä on relevantia hakutermejä? Oi vitsi, tämähän toimii. Heti kun aloin moittimaan Googlea, niin... Tehdään tommonen vaikka, niin valitaan sieltä Finland, klikataan Search, niin nähdään sitten trendejä, ne ei kiinnosta, klikataan Keyword Idea, niin Oulu parturi esim. Niin etsitän 110 kertaa kuukaudessa. Mutta jos laitan vaikka Oulu Kampaamo, yritinkö mä oikein? En, miten se kirjoittaa? Missä on virhe? Don don don. No onneksi mulla on hyvä tekosyy. Oi. Kampaamo. Näin. Miksei lataa? Pitäisikö se modifyn kautta? No. Tududum. Okei, 140, mut siis jos ajatellaan vaikka, mitä se voisi olla, sähköinen markkinointi vaikka. Kopioin niin. Modifyn kautta. Yes. Vaikka vaikka sitä. Niin. Okei. Laitan jotain hauskempaa. Niin vähän käytetty auto vaikka. Mulla ehkä jotain. Joo, no vähän enemmän. Tossa on Joo, mutta siis pointtina on se, että tosta me nähdään, niin sit se jotain ideoita meille. Tossa se ei paljon ideoita meille kertonut. Mutta tuolla työkalulla kyllä näkyy se sitten, että miten paljon sitä etsitän. Ja tossa näkyy myös jakauma, että kuukausittain, miten paljon sitä search trafficia on ja näin. Mutta tuon avulla me voidaan nähdä, että jos me tehdään videolle otsikko, tekstiä, niin tuon avulla me voidaan testata, että onko tässä otsikossa mainittu niin meille tärkeitä avainsanoja. Mun mielestä jokaisen yrityksen tulisi käytetä työkalua ja testata erilaisia avainsanoja, millä ihmiset mahdollisesti etsivät teidän yrityksen tai teidän yrityksen palveluita tai teidän yrityksen tyyppisiä palveluita ja näin poispäin. Ja luotte sen listan, jossa esimerkiksi on 10 avainsanaa. Ja sitten kun luotte videoita, niin mainitsette niitä video-otsikossa ja kuvaustekstissä teille teidän yrityksen haukon ja näkyvyyden tärkeitä avainsanoja. Okei. Jees. Okei, no sitten tuosta mainostamisesta ehkä sen verran, että mun mielestä tää on ehkä... Oi, sori, kerro. Olin liian nopea. Soittolistoista jotain. Soittolistoista, joo, sori. No siis YouTubessahan on mahdollista luoda soittolista. Siis käytännössä sä voit järjestää näin paremmin sun video. Niin mulla esimerkiksi on, kato kun mulla on yhdessä YouTube-kanavassa monikielistä sisältöä. Niin mä luon soittolistan ja sitten yksi on venäjänkielinen, toinen on suomenkielinen. Niin sillä tavalla esimerkiksi ne venäläiset, niiden ei tarvi nähdä sitten niitä suomenkielisiä videoita, koska ne ei välttämättä ymmärrä niitä. Mutta taas kun sä lataat video YouTubeen, niin siellä se kysy saman tien, että lisätäänkö se johonkin soittolistan. Ja jos ei ole soittolista, niin sit sä voit luoda saman tien sieltä samasta näkymästä. Mä voin jopa näyttäkin sitä, niin turhaa sitä. Oho, sammutinko mä sen? En, tuossa. YouTube. Upload. Oho, no. Hetki. Joo, ei näy vielä, kun ei ole auki. Se vielä miettii. Tuo.
No, vähän nettiongelmia lata vielä. No vissi ei oo. It's not meant to be. Mut siis silloin siinä latauskriinissä, mistä valitaan se video ja näin poispäin, valita ne otsikkoot ja kuvaustekstit, niin siellä on mahdollista valita se soittolista. Jees, mut tuosta ehkä sen verran, niin YouTube-markkinointi on Suomessa hyvin edullista, joten pidetään se semmosena. Ei aleta nyt markkinoimaan YouTubessa, muuten minun klikkihinnat nousee. Mutta siis YouTube-mainonta, jos ajatellaan sitä yleensäkin videomainonta, niin sitä ajatellaan, että se on erittäin kallista. Mutta mitä te luulette, jos me pistetään käyntiin YouTube-mainoskampis, niin mitä se yksi näyttö voisi meille maksaa? Okei. Ei ole arvauksia, niin tossa on ihan oikeat tilastot oikeasta videokampiksesta, jota me ollaan tehty. Niin average CPC, tämä tarkoittaa cost per view. Tarkoittaa sitä, että joku on katsonut sitä videota eikä skipannu silloin, kun oli mahdollisuus 5 sekunnin jälkeen. Ja tossa lukee 0,07 senttiä. Se oli ennen 0,05 senttiä, mutta mä en ehtinyt ottaa screenshotti silloin, niin sitten vähän muutettiin sitä kohdennusta, niin se pikkasen nousi. Mutta jos ajatellaan näin, niin tää on älyttömän halpaa. Siis oikeesti, miettikää, jos teette vaikka TV-mainontaa, niin ensinnäkin on todella vaikea kohdentaa se TV-mainonta jollekin tietylle ihmisille. Ja sitten sä todennäköisesti maksat myös aika paljon siitä. Tossa oli kokonaisbudjetti 638 euroa ja näyttöjä sillä saatiin 9307 näyttöä tolla hinnalla. Ja sitten kuitenkin sitä videota näki, mutta mahdollisesti skippaa sitten niin 100 000 ihmistä. Ja klikkejä se video on saanut 441. Niin tuossa puhutaan erittäin pienistä budjetista. Et tuo on mun mielestä, jos ajattelee markkinointia, tosi tosi pieni budjetti. Anna mennä vaan. Onko tuohon jotakin? Siinä on ehkä enemmän alusta muuten ja tommosin vaatimuksia, että ei saa. Joo, ei. Ja sitten toki siis Googlehan ei anna mahdollisuuden muistakseni, tai miten se on mennyt, en enää muista, mutta alkoholi ja tupakka. Jos on hyvä, hyvässä mielessä tehty se video ja sä kehtäisit näyttää sitä omille lapsille, niin se menee YouTubesta läpi. Et niillä ei ole mitään semmoista, että hei, sulla on valostus päin mäntyäni ulos. Vaan ne antaa sulle mahdollisuuden pistää se video sen laatuisena, kun sä näet, että se on ok. Niin ei sinne sen kummempaa. Alright. Sitten tuosta kohdentamisesta, niin jos ajatellaan YouTube-mainonta. YouTube-mainonta hallitaan AdWordsissa. Ja tästä AdWordsista ja Google AdWordsista siis ja YouTube-mainonnasta on tulossa ihan oma koulutus jossain vaiheessa, jossa taas saa jotain lisäinfoa. Mutta se on hyvin yksinkertainen. Sulla pitää olla video uploadattu jo YouTubeen ja sitten AdWords-paneelista luot sen kampiksen ja teet sen kohdentamisen. Mutta mä kuitenkin näytän muutamia juttuja. Yksi tapa, miten sä voit kohdentaa, niin on kiinnostuksen mukaan. Tossa ei ehkä näy tarpeeksi,
hyvin teksti on suhteellisen pienenä, mutta tuota, sä voit valita vaikka, että shoppailijat tai vanhemmat tai urheilua, urheiluvideoista tykkäävät ja näin poispäin. Niin sitten YouTube sit näyttää sinun YouTube-videota niissä, niille ihmisille, joiden kiinnostus on sitten täsmään sinun kriteereitä, jo? Yleensä arpoinen, kun sä haluat ilman mitään profiilia mennä katselemaan YouTube-videoita. Ei ole enää semmoista mahdollista tehdä. Et sä voi enää käyttää YouTubea ilman profiilia. Siis katsella. Joo, et voi enää. Et voi. Se, että se luo piilossa sun profiilin, niin se ei välttämättä ole sulle tiedossa oleva asia. Mutta joka kerta, kun sä käyt YouTubessa tai missä tahansa Googlen saiteilla, niin se luo evästeet ja näin poispäin ja luo sulle oman unikki koodin ja näin poispäin. Sitten pikkuhiljaa luo sen profiilin sulle sen taakse, vaikka sä et ikinä kirjautunut sisään. Joo, kyllä, kyllä. Ja sitten ilman niitä, mutta se salaa koodaa sieltä. Tai mä sanoisin salaa, kyllä ne kaikki ehdothan on näkyvillä, kukaan vaan meistä ei jaksa lukea. Siellähän kaikissa lukee, että we track you for advertising purposes, bla bla bla. Mut joo, siis sä oot täysin oikeassa siinä mielessä, että jos sä oot kirjoittunut sisään, niin se tietää paljon enemmän. Koska, joo, kerro. Koska voit käyttää näitä blokkereita. Vai? Niin, ja sitten myöskin näitä anonyymejä browserit ikään kuin. Joo. Mitäs niistä jää? No niistä jää sitten todennäköisesti hyvin vähän. Et silloinkin, no okei, no sitten kiinnostukset ne ehkä ei saa tietää, mutta sinun sijaintihan ne silloin tietää. Siis et sä oot katsomassa sitä Suomesta. Niin sillä tavalla sua edelleen pystyy kohdentamaan. Mut joo, sä oot oikeassa. Mut sanoko näin, niin miten isompi se foliohattu, niin sitä vähemmän toki Google tietää, on erilaisia juttuja ja voihan myös ohjata sen trafiikin tuon niin kuin veneen kautta VPN-palvelimien ja muuta vastaan, mutta sanoko näin, niin se on niin murto-osa. Mä veikkan, että hyvin harva tässä yleisössä käyttää jotain anonyymibrausereita, mutta joo, sä oot oikeassa, niistä ei sitten voi mitään, että silloin se kohdentaminenkin ei toimi. Mutta niitä on niin vähän. Onneksi ihmiset ilon mielin antavat kaiken tiedon Googlelle käyttöön, joten minä pääsen sitten kohdentamaan mainontaa hyvin. Yes. Okei. Okay. Sitten väestötietojen mukaan demographics, niin käytännössä tuossa voidaan valita ikä, sukupuoli ja näin poispäin. Niin, mikä tässä on myös hyvä, niin me nähdään, miten esimerkiksi jos me nähdään, että jossakin tietyssä kohderyhmässä meidän video saa enemmän klikkejä, enemmän näyttöä, niin me voidaan esimerkiksi muut kohderyhmät ottaa pois sitten ja keskittyä siihen tiettyyn ja varmistaa, että meidän budjetti paremmin käytetään just johonkin tietyn kohderyhmään. Jees. Haluatteko te 5 minsan taukko ennen kuin jatketaan? Vai mennenkö? Okei. Okay. Hiljaisuus. Mulla vielä tuli mieleen, että millä se niinku sitten kaivaa nuo iät? Niistä videon mitä katsoo vai mistä se niinku? No oikein siis... Ei ole mikään profiili koskaan päällä. Joo, siis tota... Mä en usko, että Google välttämättä ihan kaikkia tapoja paljasta, mutta jos sulla on Google-tili, niin sehän voi sinun käyttäytymisestä jotain päätellä. Esimerkiksi jos sä katot, no mikähän olisi semmonen, en mä tiedä, jos sä katot jotain pelkästään business-videoita, niin ehkä se voi päätellä jotain, että ehkä sä et ole teini. Mut sitten jos sulla on Gmaili käytössä, niin Googlehan lukee kaikki sun sähköpostit. Niin ehkä siitä se voi jotain päätellä. Toki ei sillä tavalla lue, että se menee jollekin henkilölle. Ja sitten henkilö sanoo, että no tossa ihan varmasti joku äijä 40V.
vaan koneellisesti yrittää jotain katsoa, miten tiheästi esiintyy tietyt avainsanat ja näin poispäin. Mutta toki siis Google tilin luomisvaiheessa on mahdollista antaa ikää, niin ehkä sitäkin se käyttää. Joten kahden minuutin tauko, niin se on terveellisempää nostaa ylös. Joo, pidetään kahden minuutin tauko. Hyvä. Hyvä. Yes. Nyt kaukosäät. Joo. Hyvä. Väsyttäkö? Ei. Kaikki kuitenkin sulkee silmiä muutamaksi sekunniksi. Niin ei se mitään. Se on ihan normaalia kai se on. Hei. Pikkuhiljaa. Aloitetaan. Päästän poiskin. Kato nyt kun mä opetan myös lukiossa, niin mä voin sanoa, että mä en päästä teitä ennen kuin kello soi. Valitettavasti tässä ei ole kelloa, mutta kai mä jotain vastaava keksitään. Hei, tuosta YouTube-mainonnasta ehkä sen verran haluaisin sanoa, niin YouTube-mainonta monesti ajatellaan, että se on kallista. Mä näytin teille, että se ei ole kallista. 40-kymppiselläkin voi tehdä YouTube-mainonta. Miettikää, sä menisit jollekin TV-yhtiölle ja sanoisit, että hei, mulla on 40 euroa budjetti, tehdäänkö diili? Mutta pointtina siinä on se, että sä maksat per näyttö, niin silloin sä voit hallita, että montako näyttöä sä haluat niin sanotusti, mistä monestako näytöstä haluat maksaa. Asetat sen päiväbudjetin ja näin poispäin. Google sitten ei ylitä sitä päiväbudjettia, niin sulla on sun niinku käsissä koko se juttu, että miten paljon rahaa siihen menee. Okei, mutta sitten tuo ehkä mun lempareita sitten taas, niin tuo remarketing, uudelleen markkinointi, ei edes mahtunut tuommoinen sanahirviö, niin kuinka moni teistä tietää remarketingista? Joo, hyvä. Siis käytännössä tuommoinen kysymys. Kuinka monta, että siis onko täällä semmoisia ihmisiä, jotka ovat käyneet jollakin saitilla ja sitten yhtäkkiä sen jälkeen muutaman päivän ajan näkyy sen saitin mainoksia? Kenelle on sattunut? Joo, hyvä. Se on just sitä remarketingia. Käytännössä mitä tapahtuu? Te vierailette jollakin saitilla. Ja sitten te olette kirjautunut sisään esimerkiksi Facebookiin, jos tehdään remarketingia Facebookin kautta. Tai te olette kirjautunut Googleen tai mitä liekin. Tai te olette kirjautunut YouTubeen. Mutta anyway, te käytte sillä saitilla. Ja sitten teidän koneeseen laittaa jotain evästeitä ja sitten merkata, että no, Eeva kävi tänään tällä saitilla vaikka. Sitten minä markkinointi-ihmisenä voin sitten hyödyntää sitä tietoa. Ja toki minun sitten, siis se ei toimi sillä lailla, että ne, jotka kävi kilpailijan sivuilla, niin mä haluaisin kohdentaa heihin. Se ei onneksi toimi näin, vaan sinun pitää laittaa tietty koodipätkä omalle saitille, jolloin ainoastaan remarketingia voi käyttää näissä saitteissa, mitä sä itse hallitset. Niin. Mutta kun henkilö käy sun saitilla, niin sitten sä voit kohdentaa mainonta just niihin ihmisiin, jotka ovat käyneet sinun saitilla. Sä voit sitten varmistaa, jos sä teet YouTube-mainonta, display-mainonta, haukone-mainonta ja kohdennat remarketingilla, niin sitten henkilö näkee Googlessa, muilla saiteilla, YouTubessa, vielä kytket siihen Facebook-remarketingia ja hoho. Mutta anyway, miksi remarketing on hyvä? Siis jos meillä on uutiskirjelista, siis tilaajalista, ja meillä on uutiskirjetilaajia vaikka 1000. Ne on käynyt sun saitilla, ne todennäköisesti tietää sun palveluista. Jos me lähestytään heitä, niin todennäköisesti on paljon suurempi chanssi, että niistä sitten konvertoituu, niin sanotusti muuttuu asiakkaaksi ne ihmiset. Samalla tavalla remarketing. Se on vähän niin kuin uutiskirjetilauslomake, jota kukaan ei täytä, vaan siihen joudutaan niin sanotusti. Ja sitten sä pystyt kohdentamaan sitä mainontaa. Mä oon tehnyt tosi paljon erilaisia mainoskampanjoita ja remarketing melkein aina tuo todella hyviä tuloksia pienemmällä hinnalla.
niitä näyttöjä toki on vähemmän. Jos sinun saitilla käy 10 000 ihmistä kuukaudessa, niin silloin sun remarketing-lista niin sanotusti on todennäköisesti 10 000 ihmistä. Niin sä et voi tavoitella niin monta sitten potentiaalista kävijää, mutta ne, joita sä tavoitat remarketingin kautta kävijät, niin paljon suurempi mahdollisuus, että niistä sitten joku ostaa, aidosti ostaa jotain. Okei, niin YouTubessa voi tehdä remarketingia, niin esimerkiksi jos henkilö on käynyt vaikka Takomon nettisivuilla, niin hän voisi nähdä yritys Takomoon liittyviä videoita sitten YouTubessa. Tai jos henkilö on kerran kattonut Takomon YouTube-videota, niin hän sitten jatkuvasti näkisi Takomon mainosvideoita, kun hän katsoo muita videoita YouTubessa. Jotta ei tuli semmoista fiilistä, että no ei jaksa, harmittaa ja näin poispäin, niin siinä on erilaisia työkaluja, millä voidaan säätää, että hei, ei enemmän kuin 2 kertaa päivässä 3 päivän ajan vaikka. Niin henkilölle ei tule semmoista fiilinkiä, no en mä halua sitä mekkoa, usko pois. Niin pointtina siinä on just se, että siellä on kuitenkin ne työkalut, jotka mahdollistaa sen säätämisen, että sä voit tehdä sitä, että se ei ole niin aggressiivista, sanoko näin. Okei, mutta remarketingi mun mielestä on aivan mahtavaa. Aivan mahtavaa. Sitten katsotaan, mä otin tuossa esimerkiksi tyypillisen YouTube-mainoksen, suomalaisen YouTube-mainoksen. Katsotaan, jos tuo YouTube skulaa. Itse aiheuttaisikaan vahinkoa. Saatat tarvita jonkun, joka laittaa asiat nopeasti kuntoon. Joo. Mikä tässä on vika? Mihin tämä oli alun perin tarkoitettu todennäköisesti? Tuo on vähän ehkä liian pitkä. Joo. Ja jos me katsotaan uudestaan sitä videota, muistakaa, kun YouTubessa näkyy joku mainos, sen on mahdollista skipata 5 sekunnin jälkeen. Eiks niin? Ja se on vasta lopuksi se ifi siellä. Kukaan tajua, kyllä. Se tapahtuu. Lasketaan. 1, 2, 3, 4, 5. Skip! Miten te saitte selville sen 5 sekunnin aikana? Ajattelin, se joku automainos. Voisi olla, että se on kännykkämainos tai... Joo. Mietin, että mikä autoksumisena. Joo. Erittäin hyvä. Niin pointti on, että tuohon on sinänsä mainoksena ihan jees. Siis tuohon vähän semmoinen huumori mukana vähän ja näin poispäin. Mutta tuo mun mielestä on selvästi tarkoitettu kuitenkin telkkarin tai johonkin muuhun median. Te olette nähneet ehkä Lidlin mainoksia, Valion mainoksia. Mun mielestä paras oli Coca-Cola-mainos, joka on pyörinyt YouTubessa vähän aika. Niin siellä 15 sekunnin ajan lapset juoksee. Niin mä en oikein tiedä, mitä siellä mainostetaan, mutta kun ihmiset on hyvin itsekkäitä olentoja netissä, koska kukaan ei katso olkapäin yli, että mitä sä teet, niin mehän skipataan käytännössä kaikki, mitä meitä ei kiinnosta. Ja kun me ostetaan mainonta YouTubesta, niin YouTubella on oma algoritmi, millä se laskee, että nyt tapahtui niin sanotusti näyttö. Niin käytännössä suurin osa näistä näytöistä, jossa se mainos näytän henkilölle 5 sekunnin ajan ja hän skippaa, niin ovat joko todella edullisia tai täysin ilmaisia. Siinä on tietty algoritmisysteemi. Niin se tarkoittaa sitä, että se 5 sekuntia on vähän niin kuin meidän mahdollisuus niin sanotusti, koska vaikka hän skippaisikin, hän näkee sen, niin me emme todennäköisesti edes maksa siitä. Ilmaista mainonta. Miksi ei?
Mutta tota, kautan toinen tota video, se on minun asiakkaan video, niin me ei olla sitä toteutettu ja näin poispäin, mutta siinä on pikkasen ajata. Oh, kerro. Se dissekkaan lainausmerkissä ilmasta. Niin. Mitä jos tekee sellaisen mainoksen, että on todella vaan näytä omaa liittiä oikein puuduttava, oikein karsee ja kukaan ei katso 6 sekuntia ja sä 5 sekuntia ilmoitteeksi näytät omaa. Siis siinähän, niin kuin mä sanoin, siellä on algoritmi. Jos video on alle 10 sekuntia, niin se laskee 5 sekuntiakin rahalliseksi. Laittaa minuutin video, jos on 5 sekuntia pelkkää tuputusta ja kaikki klikkaat niin skippaa heti sen jälkeen. No en mä tiedä, siis mä veikkaan, että tota, sehän olisi niin kuin rahallisesti järkevä Googlelle, niin en osaa sanoa. Testata täytyy, voidaan testata. Miksei? Mutta tota, siis käytännössä semmonen video 5 sekunnissa nopeasti ja nyt voit skipata ja sit osoittaa vielä noin siihen skippinappin, että tää mulle maksaa, paina jo! Joo, kyllä, tää ois erittäin innovatiivinen. Mä en tiedä mitä Google sanois, koska siellä kuitenkin jokainen ihminen katsoo sinun videon läpi ennen kuin se hyväksytään. Mitä Google-henkilökunta sanoi siitä, kun siellä... Ja minkälaisia imagoja sä olet sitten firmasta lähettää, että se on menossa konkurssiin. Ei, miksi? Tai se on hyvin säästäväinen. Se olisi varmasti hauska sinänsä, mutta miksi ei? Tuo vois kokeilla. Tuo pitäisi testata. Vähän käytetty.fi on nykyaikainen nettikirpputori. Palvelussa voit ostaa myydä muun muassa vähäisen kunnioisten vaatteita ja harrastusvälineitä vaivattomammin kuin koskaan aikaisemmin. Palvelussa asioiminen on helppoa, nopeaa ja ilmaista. Voit ostaa yhdellä kertaa usean myyjän tuotteita ja saat ne nopeasti toimitettuna yhdessä paketissa. Asioiminen on turvallista, koska asioit aina luotettavan yhtiön kanssa. Etkä tee kauppoja suoraan muiden asiakkaiden kanssa. Vähän käytetty voi olla toiselle uusi. Niin tuo oli tehty suhteellisen maltillisella budjetilla. Tuossahan ei ole näyttelijöitä eikä mitään, vaan siellä on nauhoitettu ruutua vaan ja siellä on henkilö puhumassa ja näin poispäin. Mutta jos käytetään sitä 5 sekuntia uudestaan. 1, 2, 3, 4, 5. Jossakin tuossa vaiheessa se loppui. Niin tuossahan ensinnäkin näkyy logo isosti ja logo on myös joo. Mikä oli se haarukka, mikä on maltillinen budjetti sinun mielestä, mitä tuo tehtiin? Toki tässä nyt, no mitä mä sanoisin sen, sanoinko näin, että vastaavalaisia videoita varmasti voi tehdä muutamalla 100 €. Mä en tuosta videosta sano yhtä mitään, mutta vastaavalaisia. Muutamalla 100 €. Jees. Tuota, oho, mä skippasin, sori. Mut siis pointtina siinä on se... Oho. No anyway, niin tuossa videossa oli se hyvä pointti, että se logo näkyy isosti, tosi isosti. Se logo on myös URL-osoite, siis osoite. Ja sit siinä ehittiin sanoa se tärkein. Vähänkäyttö.fi on uudenlainen nettikirpputori. Niin silloin tuota, aika nopeasti tuli selville, että mitä tässä kaupata. Eiks niin? Jees. Hyvä. Sitten tuosta, tuossa oli jo sosiaalinen media, niin kun meillä on video valmiina YouTubessa todennäköisesti, niin mehän voidaan pistää sitä sosiaalisen median kanavien pitkin sit sitä videota. Ja voimme myös boostata sitä sosiaalisen median kautta esimerkiksi maksullisella mainonnallakin. Mutta tuota, jos meillä on fanisivut, niin riittää, kun sen URL, siis se YouTube-videolinkin vaan laittaa siihen fanisivun tuota, tilapäivitysikkunan, ilmesty sinne. Samalla tavalla LinkedIn ja näin poispäin. Mä voin kertoa esimerkin, niin kun mä tein näitä sähköinen markkinointi Venäjällä, tommosia opastusvideoita ja näin, niin mä oon laittanut ne LinkedInin toki oman profiiliin, laitoin Facebookiin, mutta mä myös olin etsinyt LinkedInistä ryhmiä, missä on minun potentiaalisia asiakkaita.
jota Venäjä kiinnostaa, ja mä laitoin sitten niihin niitä videoita. Jos mä laittaisin niihin ryhmin semmoista yritysesittelyvideota, niin se olisi aika nopeasti hävinnyt sieltä. Mutta jos se oli hyödyllinen ja se ei ollut mainosvideo, se oli semmoinen opasvideo, että hei, sua kiinnostaa Venäjä, niin tässä miten teet sähköistä markkinointia Venäjällä ilmaiseksi? Ihan tommonen niinku opasvideo, niin se on ollut tosi hyvä. Ne ryhmät ilomieli ottaa vastaan sen tyylisiä juttuja. Samalla tavalla, jos puhutaan taas näistä esimerkkinä, jos mä mainitsen niitä häitä, niin häiden ympärille ja varmasti ihan älyttömästi erilaisia keskustelupalstoja ja Facebook-ryhmiä ja vaikka mitä. Niin jos sulla on sitten semmoinen esittelyvideo, että hei, osta multa, niin todennäköisesti se ei menesty. Mutta sitten jos sulla on semmoinen video, että hei, näin, voit järjestää sen itse. Ammattilainen kertoo, jos ei ole muuta mahdollisuutta, niin järjestät itse, niin näin vältät pahimmilta virheiltä ja näin. Ihan varmasti olisi hyvä. Ja sitten ne, jotka eivät jaksa, niin sitten tietää, kenen voi ottaa yhteyttä, että se hoitaa sitä asiaa. Loppu. Mutta siis sosiaalinen media on todella, todella tehokas. Todella tehokas, niin niin kuin mä mainitsinkin tossa, niin hyöty, se että sinun video on hyödyllinen, se hyöty on katsojen silmissä, koska niin kuin mä sanoin, ne eläimet, niin eläimet ja lapset, niin sitähän on olemassa myös mainoksia, missä vaan kerrottu suoraan, että tutkimuksien mukaan YouTubessa pärjää parhaiten nämä videot, missä on avaruus, missä on kissoja, hampurilaisia ja olutta, niin siinä videossa oli kaikki yhtenä. Niin että mä toivomme, että nyt meidän mainosvideo menestyy. Ja näin poispäin. Mut siis tommonen. Jos teillä on fanisivut, niin sinnehän se voi laittaa ja näin poispäin. Twitteri myös, mut Twitteri Suomessa ei ole niin suosittu. Mut videon voi myös ladata Facebookin, YouTuben sijaan, mut mä veikkaan, että parempi keskittyä siihen yhteen kanavaan ja sitten promoota sitä, jotta saisi mahdollisimman paljon sitoutuneita sitten katsojia. Hyvä. Aletaan lähestoista lopullista marssia. Niin. Mutta tuosta vinkkejä, niin ehkä tärkein vinkki, mitä mä voisin teille antaa, on tämä. Ja jos me ollaan ihan rehellisiä, jos mä taas myönnän omia mokia ja kerron omista huonoista kokemuksista, niin mikään ei ole huonompaa kuin se, että kova levy hajoaa. Koska sitten se on tadaa, kaikki on mennyttä. Niin nyt mä oon tietyllä tavalla paranoidi, että mulla on nyt liika ehkä näitä varmuuskopiointi paikkoja ja tapoja, niin yksi, mä laitan kaikki video Dropboxin. Toinen, mulla on ulkoinen kovalevy tai verkkokovalevy, johon automaattisesti myös laitan videot. Tämän lisäksi minulla on myös Apple Time Machine, joka varmuuskopioi automaattisesti tunnin välein. Sen lisäksi vielä minulla on CrashPlan-niminen ohjelmisto, joka automaattisesti varmuuskopioi kaikki pilven vielä. Mä mietin, että vielä pitäisi viides joku keksiä, mutta ehkä ei enää jaksa. Mutta pointtina, että vähintään mitä te voitte tehdä, niin on ostaa ulkoisen kiintolevyn. Näitähän saa jo nyt muutamalla kympillä, että puhutaan hyvin pienistä investoinnista. Ja sitten tuo CrashPlan, mun mielestä se on erittäin hyvä. 3 eurolla kuussa te voitte rajattomasti varmuuskopioida teidän koko konetta. Oli siellä miten tahansa paljon gigatavuja, videotiedostoja tai muuta. Ja jos kone räjähtää, niillä ei ole taipumus räjähtää, mutta mitä jos, niin te voitte kirjautua crashplan.comin omalla salasanalla ja palauttaa ne toisen koneeseen jopa ilman mitään softa tai näin poispäin. Ihan toimiva systeemi. Suosittelen kovasti. Se 3 euroa voi säästää sille, että on sit juomatta sitä kahvia vaikka yhden kerran kahvilassa sitten. Mutta jos ajatellaan tätä meidän videojuttuja, niin mulla käytännössä ei ole tämän enempää. Niin mä ajattelen, että nyt me voitais käydä läpi muutamia juttuja. Mä voisin näyttää,
miten esimerkiksi ladataan YouTuben videoita, myös mikä on se oma kanava ja sen sellaista. Tuommoisia pieniä käytännöllisiä juttuja. Koska mä tiedän, kalvot on, no, ei ole maailman parasta, jos miettii oppimisen kannalta. Se on hyvä semmoinen viritys siihen, mutta parempi on ehkä näyttää, miten sitä tehdään. Niin mä voisin tässä muutamia esimerkkejä näyttää sitten. Joo. Tehdään vain sille, että te näette minun ruudun, niin mun on vähän helpompaa. Jos on kysymyksiä, niin nyt on paras aika kysyä. Ei ole kysymyksiä. Okei, nyt mirror display. Joo. Kuinka usein sä itse julkaiset videoita? No no semmonen... Ehkä kerran kahdessa viikossa mä yritän jotain tehdä. Että se on semmonen... Saisi olla paljon niinku tiheämmin. Ja mä vaan tuosta nauhoitan saman tien. Okei, niin tuossa upload YouTube, niin tuommoinen on se ikkuna. Jos te olette kirjautunut sisään YouTubin, niin te menette siihen youtube.com kautta upload, niin se on tollanen se käytännössä se näkymä, mihin tuodaan sitä videota. Ja tässä on mahdollista saman tien valita. Joku oli kysynyt just, että miten tehdään se, että se video on piilossa niin sanotusti, mutta linkin kautta sitä pääsee katsomaan. Niin tässähän sen voi saman tien tehdä. Ja jos me nyt otetaan joku video. Pam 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 pam. Väärä. Video. Tuossa. Mä kävin Venäjällä ja Venäjällä meidän toimistolla tulee olemaan oma toimitusjohtajani. Niin tossa, hän ei varmaan tykkää, mutta ei se mitään. Niin me tehtiin tommonen lyhyt video, missä hän kävi läpi sitä, että mitä me tullaan tarjoamaan ja näin poispäin. Ja takana on valkokangas. Ja sitten tuossa on tarpeeksi tilaa, että tuohon sitten mä voin tuoda linkkejä ja kuvia ja näin poispäin, jos mä haluan. Ja sitten kaveri vaan puhuu, niin jos mä vaikka näytän, miltä se näyttäisi, jos mä tämän lataisin YouTubeen. Kun me ollaan valittu se video, niin nyt alkoi niin sanotusti se prosessi. Ja kun me ollaan nyt Wifissä kiinni, ja tässä on paljon muitakin käyttäjiä, niin todennäköisesti se nopeus ei ole sitä luokkaa, mitä se on teillä kotona. Ja tää tiedostokin mun mielestä on muutama 100 megane. Mut sillä aika, kun tää lataa, niin me emme voi sulkea sitä sellainen ikkuna toki, koska silloinhan se lähtee pois. Mut me voidaan muokata sitä sisältöä. Se otsikoksi se ottaa sen tiedoston nimen. Niin mulla on tommonen tiedoston nimi, mutta hän me toki laittaisimme just sen Haukon optimoidun versio meidän otsikosta. Että tossa voisi olla vaikka sähköinen markkinointi Venäjällä ja jotain diba-daba vaikka. Ja tässä on se kuvausteksti. Tähän kannattaa sitten kirjoittaa sitä pitkä tarina. Mutta niin kuin mä sanoin, ensimmäiset muutama lause, niin niitä näkee sitten jokainen, joka näkee sen videon, joten keskitytään ihmisiin näissä ensimmäisissä lauseissa ja sitten enemmän kirjoitan tarinaa sitten mahdollisesti hakonetta varten. Tässä on sitten avainsanoja, tageja. Jos me tuohon laitetaan vaikka, että Russia country, niin silloin muutkin videot, jos on mainittu Russia, niin avainsana, niin me voidaan päästä niihin sitten videoihin. Tehän varmasti muistatte, kun YouTube-video loppuu, niin näyttää muita
vastaavalaisia videoita, niin me voidaan näiden avainsanojen kautta paremmin saada näkyvyyttä meidän videolle muissa videoissa, mutta saman tien muutkin videot sitten näkyvät meidän videossa silloin, kun se video loppuu, niin siinä kohdassa. Ja tässä laittaa niin paljon niitä avainsanoja, toki ei kannata mitään keksiä turhia, vaan asian liittyviä avainsanoja. Tässä voisi olla Russia ja marketing ja näin poispäin. Mitä jos ei niitä sanoja löydy tuolla valmiina? Saako sinne keksiä? Joo, saa keksiä itse. Ja sanotaanko näin, niin se automaattisesti löytää aika pitkällä näitä englanninkielisiä avainsanoja. Et siinä mielessä suomenkielisiä avainsanoja harvemmin se löytää. Et jos mä kirjoittan vaikka Oulu, niin kyllä se löytää sen Oulu City Town Village. Niin tuota, joo, kyllä, tossa, kyllä, se oli hauska, tuosta villageista tuli mieleen, niin tota, mulla on asiakkaana Kemijärven kaupunki, ja mä käytin katsoa heidän Wikipedia-sivua, niin vaihdetin kieltä Wikipediassa venäjäksi, niin joku oli kirjoitettu, että jotenkin sille, että Kemijärvi on pohjoisin semmoinen asukasyhteisö, tai joku tommonen, että siinä mielessä tota, mistä se oli hauskaa. No onneksi Wikipediassa pystyi saman tien vaihtamaan. Mutta tossa otsikko, kuvausteksti, tossa sitten on linkki tähän videoon, niin tää on mun mielestä erittäin hyvä, niin tää linkki on tiedossa ennen kuin video on latautunut tähän YouTubeen. Niin jos me tehdään jotain matskoa tai muuta, niin me voidaan tuo URL-osoitte ottaa jo talteen ja vaikka laittaa siihen matskuun. Ja sitten kun se latautuu, niin silloin se latautuu. Sitten tuota, tässä valitaan just, että onko se unlisted, onko se public vai onko se private. Private tarkoittaa, että sen näkee ainoastaan sinä ja sitten ne ihmiset, joita sä valitset tästä, niin tää käyttää Google Plussa hyväksi, niin jos sulla on Circle Google Plussassa, niin sä voit valita sen, tai voit laittaa sitten sähköpostiosoitteen. Okei? Okay. Ja tää on se soittolista, playlist. Soittolista voi olla suljettu, piilossa oleva, tossa on mulla esimerkiksi asiakasvideot, niin se on suljettu. Ja, tai soittolista voi olla avoin, julkinen, niin mulla on tässä kaksi julkista, videoblog venäjäksi ja sitten suomeksi videoblogi, ei sen kummempaa. Tästä voi saman tien luoda myös uusi soittolista ja valita myös, että onko se public, unlisted, private ja näin poispäin. Voiko noita käydä myöhemmin muuttamassa? Joo. Myöhemmin. Kyllä, ehdottomasti. Voi tehdä näitä kaikkia käytännössä asioita pystyy muuttaa sitten jälkikäteen. Saman tien. Et ei se mitään ongelmaa. Voidaan esimerkiksi lisätä joku video toisen listaan, nimetä se uudestaan joku lista, poista, järjestä. Kaikkea voi tehdä myöhemmin. Mutta tuo URL-osoite, niin se ei muutu. Et siitä ei ole mahdollista muuttaa. Yes. Sitten custom thumbnail, niin tää on semmonen erittäin hyvä juttu mun mielestä muista. Niin sehän ottaa videosta jonkun vaan kohan ja pistää sitä pikkukuvaksi. Ja joskus on näin. Niin tuota, siellä kyllä voi valita erilaisia vaihtoehtoja, saa antaa valita kolmesta tai jotain tuommoista, mutta harvemmin se oikeasti löytää semmoisen hyvän, jossa tavallaan kaikki näyttää hyvältä. Mutta ennen kaikkea ne pikkukuvat, ne on erittäin tärkeitä, koska jos on houkutteleva, niin ihminen klikkaa sitä, kun näkee jossakin toisessa videossa. Niin sen takia on paremmin jopa tehdä sillä lailla, että tehdä se pikkukuva ihan niin kuin omana. Otta joku screenshotti sinun videosta, silloin kun suoja on auki ja muuta. Niin, ja sitten siihen vaikka iso tekstin laittaa, että vaikka joku, en mä tiedä, mikä liekin, joku tommonen call to action niin sanotusti, että joku vaikka YouTube-mainonta 1 euro päivässä tai mikä liekin, tai joku hauska ikoni tai mikä lie, joka saisi ihmistä klikkaamaan. Sitten toki sun videolla on muutama sekuntia aika vakuuttaa, että älä siirry muualle, mutta anyway, se pikkukuva tuosta voi sitten ladata
thumbnaili oma sitten. Jees, mutta perutanpa tätä, niin kukaan ei pahastu. Sitten cancel upload. Niin sitten toinen juttu tästä toki, niin kun sulla on YouTube-tunnus, niin sinulla on, niin sinulla on oma kanava sitten. Niin tässä on, minä olen kirjautunut sisään, se näkyy tuosta yläolevasta ikonista, niin tää on minun kanava. Mutta jos sä haluat nähdä sen kanavan semmosena, kun sen näkee henkilö, joka ei ole sinä, siis miten se näkyy muille, niin sä voit tuosta yläkulmasta klikata, että view as public, niin silloin se näkyy semmosena, kun se näkyy muille ihmisille. Tässä on minun henkilökohtainen blogi, niin tää on just missä se pikku kuva voisi olla niin kuin paikallaan, tossa on ei niin hyvä versio. Mutta tuossa on ylhäällä oleva kuva, niin se on niin sanotusti channel art. Sen voi ladata itse. Mä oon itse valinnut sen, niin sen pystyy vaan tuosta, kun viet hiiren tuohon kohdalle, niin sitten tässä voi klikata edit channel art. Ja siihenhan kannattaa sitten ladata semmonen kuva, että se houkuttelee. Tuossa on vähän netti hidastelee, niin se ei lataa, mutta kuitenkin siellä vaan valitan omalta tietokoneelta kuvaa. Sitten tässä on myös, jos klikataan tätä, niin tässä on edit links. Niin tähän on mahdollista myös tuoda linkkejä, jotta ne näkyis sun kanavan yläpuolella. Niin tossa mulla esimerkiksi on Twitter. Niin näin sä voit laittaa vaikka siihen linkki sun oman saittiin tai sinun LinkedIn profiiliin tai mihin liian, mikä on sinulle tärkeää. Ja sitten tässä on myös mahdollisuus tehdä tilapäivityksiä ja näin poispäin, mutta mä oon ehkä päättänyt, että niitä paikkoja, mihin mä päivitän, niin on niin paljon jo, että pidetään tää videopaikkana. Niin. Ja sitten tästä videoskohdasta näkyy kaikki sinun videot sitten. Ja playlistiltä näkyy sun kaikki playlistit. Ja näin. Ei ole sen kummempaa. Ja sitten jos sä klikkaat tuolta ylhäältä, sä näet myös paljonko sulla on tilaajia sun kanavalle, paljonko sulla näyttöjä. Ja tossa on myös video manager. Klikkaat siitä, niin pääset editoimaan videoita. Niin jos mä vaikka klikataan tätä videota, niin klikataan editointinappia, niin mä voisin nyt vaihtaa ehkä se vähän paremmaksi thumbnailiksi. Ja nyt sä voit muokata kaikkia näitä parametreja, mitä sä oot valinnut silloin, kun sä oot ladannut sen videon. Mut tässä on myös erilaisia tommosia engagementia. Mä näytän kohta ensin tallennan tämän. Joo, niin tässä on erilaisia tommosia. Se ehkä voi pikkasen parantaa sitä kuvan laatua, niin tässä on erilaisia tommosia efektejä tai muuta. Voi esimerkiksi musiikin laittaa, voi laittaa tekstitykset ja näin poispäin. No, nyt se lähti lataa jotain toista sivua. Et ei se niinku sen kummempaa. Ehkä se tärkein, mitä teitä kiinnostaa sitten jossain vaiheessa, niin kun jonkun verran videoita on tehty, niin teitä kiinnostaa se analytiikka. Ja sehän näkyy tuossa kohta, kunhan se vaan latautuu. Jumpa. No. No kuitenkin tässä näkymässä näkyy sitten vähän niinku Google Analytics -tyyppisesti, että aha, no niin. Niin tässä näkyy sitten tuommoista infoa, niin että miten sulla menee ja paljonko sulla tilaajia, minä päivinä ne tulee ja paljonko on sitoutumisia, dislikeja, kommentteja, jakoja ja paljonko on näyttöjä per video ja paljonko minuutteja on katsottu sinun videoita ja sen sellaista. Toki tämä ehkä jotain ihmisiä kiinnostaa, niin
niin mullahan näkyy, että ehkä se Venäjä on sitten vähän kiina, tai siis venäläisten mielestä minun videot pikkasen kiinnostavimpia. Sitten mikä? Islanti. Mä oon kauhean kiinnostunut siellä. Missä? Islanti. Ei mitenkään katsoa tuota karttaa, mutta tuo kartta niin kuin, näyttääkö sekin sitä kiinnostusta? Se on Venäjä. Ei kun varmasti katsoa. Se on Venäjä. Ai se on Venäjä, ei, toisella puolella maapallolla, se iso maa. Ah niin, onko se menee nuuteen? Joo, ei islantilaisesta kiinnostunut. Ei kun tossahan näkyy, että Suomi, Venäjä, Ukraina, Estonia ja näin. Mutta joo, mutta tommosia, sitten tuossa on tykkäyksiä ja näin poispäin. Mutta mä sanoisin sille, että kun tää on minun henkilökohtainen blogi, niin mä sanoisin näin, että ei kannata näihin paljon niinku panosta alkumetreillä. Se tärkein on se pistää aika siihen tuottamisen, videon tuottamisen. Onko sulla yrityksellä tämmönen samanlainen? Joo, joo, samanlainen joo, mutta mulla on eri profiili sille. Joo. Niin tota, niin koska mä en halua sekoittaa niitä keskenään, niin... Se on sillä lailla. Joo, siis ehdottomasti yritystä varten omaa kanavaa ja näin poispäin. Tossa on, koska mun henkilökohtainen kanava, niin sitä voi näyttää ihan kaikkea, siinä ei ole mitään sen kummempaa. Jees, tossa oli ihan perusasioita, niin onko teillä kysymyksiä? Joo. Tuossa alussa puhetta tämän Googlen epämääräisyydestä ja ristiriitaisuudesta, niin kuinka monta erilaista profiilia sinulla henkilökohtaisesti on? Onko Googlessa sulla on kaksi, mutta onko sulla sen lisäksi 100 vai 200 profiilia? Siis Googlessa? Ei vaan siis, ei, että muissa tuolla. Media, sosiaalisessa media. En mä laske enää niitä, että... Et aika paljonhan niitä on, ja sitten vielä kun työksi teen sähköistä markkinointia asiakkaalle, niin sitten niidenkin profiilit ja näin, niin sen takia mulla on oma siis ihan ohjelma One Passwordia, mitä mä käytän, että se pitää kirja näistä kaikista salasanoista, koska ei ole mitään järkeä käyttää yhtä salasanaa, se olisi tosi huono. Niin sen takia, kun mulla on nyt salasanoja 700, niin ei niitä pysty enää mihinkään vihkon kirjoita tai muuta, eihän se kannattaa muutenkin. Mut joo, niitä on tosi paljon. LinkedInia ja kaikkia. Hyvä. Mut hei, jos teillä ei ole kysymyksiä, tämä oli odotettavissa, niin mä heitän teille haastan, että tehkää edes yksi video ja heittäkää se siihen YouTubeen. Ja mä lyön vetoa, että se maailma ei kaadu, eikä mitään teille satu, vaan voi olla jopa, että siitä tulee jotain hyötyäkin. Kiitoksia teille oikein paljon.